Hyvää iltaa. Tervetuloa webinaariin Papuja pallon parhaaksi. Ja tänä iltana pohditaan papuja ja palkokasveja, meidän suomalaista ruokakulttuuria ja myöskin sitä, mitä kuluttajat siitä tänään pohtivat ja mitä ovat aikaisemmin saaneet lautasille. Meillä on tosi mielenkiintoinen ilta tiedossa ja olen iloinen, että voin olla täällä tämän illan puheenjohtajana. Mä olen Maija Soljanlahti, toimin kehittämispäällikkönä Marttaliitossa. Mä oon siellä ruoka- ja ravitsemusasioiden parissa toimin. Me Martoissa ajatellaan, että hyvästä arjesta saadaan parempi maailma. Ja sen takia tämän illan teemat, silloin kun puhutaan siitä meistä jokaisesta, meistä kuluttajista, niin on hyvin lähellä Marttojen sydäntä ja toki minunkin sydäntäni. Se, että me tänään voidaan miettiä sitä, että miten me tehdään siitä lautasesta kestävämpi, miten me voidaan olla osana tällaista reilua ruokamurrosta, niin on semmoisia oivalluksia ja ajatuksia, mitä toivon, että saadaan tänä iltana. Toivon, että me voidaan pohtia siellä kotikatsomoissa ja ehkä täälläkin sitten, että minkälaisia taitoja ja minkälaista tietoa me tarvitaan, minkälaista tutkimusta tietoa saadaan meidän sitten niiden taitojen taakse, että me saadaan sitten niistä pavuista esimerkiksi turvallista ruokaa. Meidän tämän illan ohjelma on seuraavanlainen. Eli Johanna Mäkelä pohtii sitä, miten kasvipainotteisuuden lisääminen asettuu suomalaiseen ruokakulttuuriin ja miten me saataisiin sitä tuettua sitten taas. Ajattelen sitä itse sitä kautta, että meidän neuvonnan keinoin. Antti Knaapila kertoo muutaman tutkimuksen kautta kuluttajien suhtautumisesta uusiin kasviproteiinituotteisiin ja lopuksi saadaan historiallinen näkökulma joukkoruokailu ja palkokasvien käyttöön. Siitä kertoo sitten Kaija Rautavirta. Meillä on ihan upeat ihmiset täällä keskustelemassa näistä aiheista ja toivon todella lämpimästi, että osallistutte keskusteluun. Lähetätte teidän kysymyksiänne pitkin matkaa. Me voidaan ottaa niitä sitten sopivaan hetkeen, mutta heti kun mieleen juolahtaakin joku kysymys, jota nämä meidän huippuasiantuntijat voisivat täällä meille selvittää, niin lähettäkää se kysymys meille. Ja se tapahtuu siten, että avaatte selaimessa tämmöisen sivun tai kirjaatte sinne kuin presemo.helsinki.fi. Ja sitten tarvitaan kenoviiva ja tuo papuja pallon parhaaksi. Sieltä löytyy sitten mahdollisuus esittää näitä kysymyksiä ja otetaan niille aika sitten käydä tätä keskustelua tämän illan aikana. Jos muuten innostutte keskustelemaan, niin Twitter on hyvä alusta puhua pavuista ja palkokasveista. Ja tuolla hashtagillä eli asiasanalla papuja pallon parhaaksi, niin käydään sitä keskustelua myös siellä. Te voitte vielä tarkistaa omia ääniänne sieltä omasta tietokoneelta tai puhelimessa tai jopa ehkä kuulokkeistakin löytyy. Jos äänestä tuntuu haastetta, niin tässä on pari ohjetta. Ja jos tekniikka ihan pettää, niin meillä on WhatsApp-tukea sitten saatavilla. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Mulla on ilo ja mahdollisuus kutsua lavalle tänne Johanna Mäkelä. Hän on ruokakulttuuriprofessori kasvatustieteellisestä tiedekunnasta Helsingin yliopistosta. Mutta oikeastaan ennen kuin päästäänkään Johannan lauteille, niin kerronpa kuitenkin, että ketkä täällä oikeastaan mahdollistaa tämän illan tilaisuuden. Eli me ollaan osa tätä Leg for Life-hanketta EIT Foodin Legukonfia. Ja mukanahan täällä on sitten Helsingin yliopisto, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, LUKE ja VTT. Ja rahoitusta tulee sitten strategisesta tutkimuksesta. Lämpimästi tervetuloa ja tervetuloa nyt Johanna. Kiitos Maija. Ja hyvä yleisö siellä jossakin. Mun ajatukseni tänään on itse asiassa sellainen, että mä oon jättänyt kahta kalvoa lukuun ottamatta pois. Ja ajattelen, että olisi hauska kerrankin
pitää tällainen ihan luentotyyppinen esitys. Ja mä lähden liikkeelle itse asiassa siitä, että mä yritän nimenomaisesti ehkä piirtää tähän tämän illan aluksi semmoisia niin kuin suuria linjoja, koska mä tiedän, että mun kollegat sitten syventää niitä samoja teemoja omissa esityksissään. Ja ehkä mä lähden kaikkein vahvimmin nimenomaan siitä ajatuksesta, että mun näkökulma on ruokakulttuurin näkökulma. Ja nimenomaan se, että mä lähden myös liikkeelle siitä, että ruoka on kulttuuria. Ruoka on myös koko ajan samaan aikaan ravintoa, ja se on syytä mun mielestä pitää mielessä, että silloin kun me puhutaan ruoasta, syömisestä ja myöskin niistä raaka-aineista, mitä me käytetään, niin aina on syytä muistaa se, että ruoka on siitä oikeastaan aika fantastinen asia, että siihen liittyy niin monia ulottuvuuksia. Ja sen takia täytyy myös sanoa, että se on tutkijoille äärimmäisen otollinen alue, koska sen kautta me pystytään pureutumaan aika moniin erilaisiin ajankohtaisiin asioihin. Mä aloitan kaikille todennäköisesti tutusta asiasta, koska jos joku ei ole syönyt torstaisin hernekeittoa, niin mä pyytän lähettämään sähköpostia. Ja koska mä uskon, että yksi sellainen niin kuin meidän kaikkien tietty kosketuspinta palkokasveihin tulee hernekeiton kautta, ja se on musta aika hauskaa sen takia, että itse asiassa hernekeittoa ja torstaita, ja mä en ala käymään näitä asioita nyt hirveästi läpi, niin on usein sellaisia kysymyksiä, että me ihmetellään, että miksi me tehdään jotain tiettyjä asioita. Sen verran mä kuitenkin sanon, että hernekeitto ja torstai on sillä lailla niin kuin tärkeä yksityiskohta, että sen kautta esimerkiksi heti selviää se, että miksi me syömme hernekeittoa sellaisella tavalla, kun me syömme nykyisin, niin se kyllä liittyy kulttuuriin ja uskontoon. Eli siihen, että torstai ennen katolisessa uskonnossa olevaa perjantain paastopäivää oli nimenomaan se syy, minkä takia ainakin monet arvioivat, että torstain hernekeittopäivä on säilynyt. Mutta jos mä ajattelen sellaista asiaa, joka on mun mielestä aina tuolla kiinnostavaa, eli sitä, että miten erilaiset asiat kiertävät, mikä on se meidän ikään kuin ruokakulttuuristen piirteiden kiertokulku, niin mun mielestä on ikään kuin erittäin jotenkin ihastuttavaa, että 800 vuotta myöhemmin niin työpaikkojen torstaiporukat kerääntyvät aina säännöllisesti syömään hernekeittoa ja pannukakkua. Ja se osoittaa mun mielestä myös sen, että jos me katsotaan niin kuin suomalaista ruokakulttuuria, niin me itse asiassa ollaan niin kuin sellaisten asioiden äärellä, että meillä on myös aikamoisia pitkiä kaaria. Suomalainen ruokakulttuuri ei ole siis mikään ohut, äskettäin syntynyt kokonaisuus, ellei oteta sitä huomioon, että Suomen valtio on vain vähän yli 100 vuotta vanha. Mutta että jos me ajatellaan sitä maantieteellistä aluetta, missä Suomi on, niin kyllä meillä on aika pitkät juuret näissä asioissa. Ja jos mä ajattelen sitä, että minkälaisia asioita olisi hyvä niin kun ottaa huomioon, jos me ajatellaan sitä, että tällaisesta 2021 näkökulmasta, niin yksi varmasti sellainen argumentti, joka laaja-alaisesti on läsnä siinä, että minkä takia ajatellaan, että meidän pitäisi siirtyä enemmän syömään kasviproteiineja ja minkä takia ikään kuin ne liittyy myös suomalaisuuteen, niin on oikeastaan muutamia tällaisia niin kuin isoja kaaria. Mä aloitan siitä, että on hyvä muistaa, ja mä oon varma, että itse asiassa Kaija Rautavirta vielä vähän pureutuu, että meillä on yksi sellainen melkoisen iso suuri kaari, joka on se, että suomalainen syöminen ja myös suomalainen yhteiskunta ovat siirtyneet aika rivakassa tahdissa niukkuudesta vaurauteen. Ja se ajatus ikään kuin siitä, että me voimme tehdä erilaisia valintoja, on yllättävän uusi. Ja sitten me ajatellaan myöskin mun mielestä usein sitä, että, niin kun, että asiat on tapahtunut niin kun tosi nopeasti, ja joiltain osin voikin tietenkin aina pohtia sitä, että mikä on niin kun nopeaa ja mikä on hidasta. Mutta sitten jos me ajatellaan, että sen jälkeen kun me ollaan niin kun selvitty siitä, että vielä sotien välisenä aikana, ensimmäisen ja toisen maailmansodan ajasta, niin Suomessa oli aika laaja keskustelu siitä, että riittääkö ruoka, että minkälainen on ravitsemuksen tila, niin me ollaan aika nopeasti sit siirrytty siihen keskusteluun, jossa me puhutaan siitä, että meillä on yltäkylläistä ja meillä on mahdollisuus tehdä niitä valintoja, ja silloin viimeistään ollaan ruvettu hyvinkin painokkaasti keskustelemaan ruoan ja syömisen terveellisyydestä. Ehkä tässä viimeaikaisessa keskustelussa, jos nyt puhutaan sitten 2000-luvusta, niin mun mielestä yksi kiinnostava ulottuvuus on se, että me puhutaan myöskin niin kuin entistä enemmän sen terveellisyyden ohella myöskin hyvinvoinnista. Ja ajatellaan, että nimenomaan se, miten ja keiden kanssa
ja missä me syömme, niin on osittain voimakkaasti asia, joka saattaa niin kuin joko edistää tai heikentää meidän hyvinvointiamme. Sitten seuraava niin kuin loikka ikään kuin, jonka ehkä 2010-luvulla on tullut niin kuin vahvaksi, ja mun mielestä myöskin niin kuin Leg for Life on juuri yksi esimerkki siitä, on se, että me ollaan siirrytty keskustelemaan hyvinvoinnin sijasta laaja-alaisemmin kestävyydestä. Ja silloin kun mä puhun kestävyydestä, niin mä aina haluan muistuttaa siitä, että kestävyys on erittäin niin kuin moniulotteinen asia, ja myöskin se, että ekologisen kestävyyden lisäksi siihen liittyy taloudellinen, sosiaalinen ja kulttuurinen kestävyys. Ja sen takia mun mielestä itse asiassa se, että me keskustellaan ruokakulttuurista tämmöisessä yhteydessä, on aika perusteltua, koska ruokakulttuuri myös kuuluu siihen kestävyyteen. Toki on niin, että sellaiset asiat kuin YK:n Agenda 2030, Pariisin ilmastosopimus, on tehneet sellaisen keskusteluilmapiirin ja syystäkin, että me ei oikeastaan voida ohittaa kestävyyttä. Mutta se, minkä takia mun mielestä ruokakulttuuri on juuri tässä keskustelussa erittäinkin kiinnostava, on se, että se ottaa huomioon periaatteessa kaikki kestävyyden ulottuvuudet. Ja itse asiassa me eletään semmoisessa tilanteessa, että ruoka kommentoi koko ajan maailmaa ympärillämme niin kuin sekä lähellä että kaukaa. Mutta sitten hyvä keskustelun aihe on mun mielestä se, että jos me ajatellaan tätä ruokakulttuurin näkökulmasta, niin kuinka ikään kuin uutta loppujen lopuksi on se, että me esimerkiksi pyritämme välttämään ruokahävikkiä tai me pyritään ikään kuin korostamaan sitä, että ekologisesta kestävyyden näkökulmasta on syytä tarkastella niin kuin ruoan käyttöä niin kuin juuri niin, että hävikki on ehkä se, joka se kiteytyy, mutta ei ole ehkä ainoa ulottuvuus siitä. Koska jos me matkustetaan sit meidän ikään kuin ruokakulttuurin historiassa taaksepäin, niin ei itse asiassa ole kovinkaan kaukana se aika, jolloin koko tämä ikään kuin kestävyys näyttäytyy sellaisena, että se on ollut niin kuin niukkuuden ajan ja myöskin ikään kuin sellaisen niin kuin siihen niukkuuteen liittyvän säästäväisyyden yksi ilmentymä. Jolloin esimerkiksi tässä on mun mielestä yksi sellainen kiertokulun elementti, eli pohdinta siitä, että kuinka uusia ne ajatukset, joita me niin kuin otamme esiin kestävyyden yhteydessä ovat, ja kuinka uusia palkokasvit ovat suomalaisessa ruokakulttuurissa. Ja yksi sellainen asia, joka mun mielestä tukee nimenomaan sitä ajatusta, että ruoan kautta me pystymme ja ruokavalintojen kautta me pystymme edistämään kestävyyttä, niin se liittyy siihen, että tällä hetkellä näkyy mun mielestä tosi vahvasti se ajatus, että ruoalla on mahdollista mennä kohti parempaa ja kestävämpää ja ehkä yhteisöllisempää maailmaa. Ja tähän myös liittyy semmoisia isoja asioita siitä, että samaan aikaan kun ruokavalinnat usein mielletään aika yksilöllisiksi valinnoiksi, niin itse asiassa niihin liittyy aika paljon osallisuutta ja osallistumista. Ja ikään kuin ajatuksia siitä, että minkälainen on ruokakansalaisuus tai sosiaalinen oikeudenmukaisuus. Ja mä palaan näihin asioihin vähän myöhemmin, mutta otan nyt esille sellaisen ajatuksen, että jos me puhutaan suomalaisesta ruokaperinteestä, niin silloin me sieltä nousee ikään kuin esiin, tosin vähän riippuen siitä, että mihinkä kohtaan me kenties pannaan se meidän niin kuin ruokakulttuurinen pysäytyskuva, niin sieltä kuitenkin nousee ikään kuin ruokavalio, joka itse asiassa on perustunut huomattavan isosti kasvikunnan tuotteisiin. Ja silloin tietenkin voi aina miettiä sitä, että mikä nyt sitten lopulta on sitä tyypillistä suomalaista syömistä, mutta mä vaan mainitsen sen, että tietyllä tavalla, että jos meillä on ikään kuin niin kuin sillä maantieteellisellä alueella, joka nykyisin Suomena tunnetaan, niin syöty nimenomaan kasvikunnan anteja painottaen, niin se on musta aika kertova luku, että 1950 Suomessa syötiin lihaa noin 30 kiloa vuodessa, tällä hetkellä se on 80 kiloa vuodessa, ja itse asiassa niin kuin 1900-luvun alusta vuoteen 1950 se pysyi suunnilleen samanlaisena se lihan syönti. Ja jos te mietitte niin kuin suomalaista historiaa, niin te eti tästä luvusta, että se on niin kuin, lihansyönti on lisääntynyt, niin se kiinnittyy kauhean voimakkaasti vaurauteen. Ja itse asiassa niin kuin voi ajatella, että jos me katsotaan niin kuin vuodesta 1950 ikään kuin taaksepäin historiaan, niin itse asiassa tämä muutos vuodesta 50 vuoteen 2020 tyyliin, niin kuin, eli siis niin kuin noin 70 vuotta, niin on aika rivakka muutos meidän ruokahistoriassamme. Ja me ollaankin keskellä sellaista keskustelua, jossa on todella voimakkaasti niin kuin puhetta siitä, että mikä sit itse asiassa on se proteiini lähde, joka meillä pitäisi olla.
Ja tosiasiassa, jos me katsotaan sitten sitä niin kuin suomalaista niin kuin ruokakulttuurin historiaa, niin se, että se proteiinin lähde on kasvikunnan tuotteet, ei oikeastaan ole mitenkään kovin kummallinen ajatus. Me saadaan tämän illan aikana lisää tietoa tästä asiasta, mutta tietyllä tavalla, niin kuin, jos me ajatellaan niin kuin sitä niin kuin, esimerkiksi, kuinka vahva asia vilja on ollut meidän syömisessämme, niin siinä yksi esimerkki siitä, että kuinka niin kuin vähän lihaa tosiasiassa Suomessa on syöty aikoinaan, että sitten on ollut kalaa ja kasvikunnan tuotteita. No sitten, yksi on vähän ihmettelyn aihe. Suomessa on aika vahva alueellinen ruokakulttuuri ollut. Meillä on useita eri alueita, joista me voidaan tunnistaa tiettyjä niin kuin, omintakeisia ruokalajeja. Itse asiassa viljatuotteet ja leipä on yksi niistä hyvistä esimerkkeistä. Kaikki voi miettiä sitä, että minkälaisia erilaisia leipiä Suomessa on tarjolla. Mutta sitten mä askartelen semmoisen asian kanssa tai semmoisen ajatuksen kanssa, josta mä niin kuin heitän nyt vähän ilmoille sen, että pitäisikö tätä miettiä enemmän myös palkokasvien suuntaan, on se, että miten kasvikset tai palkokasvit maistuvat Suomelta. Tai maistuvatko ne ollenkaan miltään paikalta. Ja sitten samaan aikaan myöskin se, että koska se perusnäkökulma siitä, että me itse asiassa niin kuin ollaan tilanteessa, jossa me ei oikeasti syödä kaikkea sitä, mitä me voisimme syödä ihmisinä, niin sen pohdinta, että mikä ikään kuin on syötävää ruokaa ja mikä on ei-syötävää ruokaa, mikä on meidän mielestä tulevaisuudessa luonnollista, mikä on keinotekoista, minkälaisia asioita tässä tulee. Ja sen takia mun mielestä niin kuin nimenomaan silloin, kun me puhutaan palkokasvien käytöstä, niin voi niin kuin miettiä sitä, että minkälainen se on se tulevaisuuden ruokapöytä. Nimenomaan katsoen myöskin sitä meidän omaa historiaa ja mikä sopii meidän ruokalautasellemme. Jo reilu 10 vuotta sitten eräässä kuluttajatyöpajassa mietittiin tällä tavalla tulevaisuuden ruokapöytää. Siellä on yksi kasvissyöjä, yksi vegaani ja yksi on sitten hullu pihvi-ihminen. Ja tämä on oikeastaan aika hyvä, tämä tähtäisi vuoteen 2030, mutta tuntuuko tämä pikkusen tutulta vuodesta 2021kin ehkä. Ja musta on ollut niin kuin hienoa se, että tietyllä tavalla me nähdään niin kuin se, että meidän ruokakulttuuri muuttuu, mutta samaan aikaan mä aina niin kuin mietin sitä niin kuin tutkijan näkökulmasta, että kuinka nopeasti tai hitaasti se kulttuuri oikeastaan sitten lopulta muuttuu. Tämmöisiä niin kuin muutamia niin kuin vähän pidemmän aikajänteen niin kuin mun lempiesimerkkejä niin asioista, joita voi niin kuin miettiä. Että kaikki varmaan muistaa vähintäänkin sen ajatuksen, että silloin kun oli ensimmäisiä kuulentoja, niin oli vähän tämmöinen niin kuin unelma erilaisista pillereistä, jotka niin kuin täyttäisivät ihmisten ravintoaineiden niin kuin ikään kuin optimoidulla tavalla. Mutta mä muistan, että mulla oli kovin opettavaista aikoinaan niin kuin oppia se, että itse asiassa tämä pilleriunelma on ollut jo 1900-luvun alusta lähtien. Ja silloin niin kuin ikään kuin ajateltiin, että jos ateriat olisivat pillereitä, niin naisten aikaa ja työvoimaa voitaisiin käyttää toisiin asioihin. Samaan aikaan me sitten ollaan keskusteltu myös tosi paljon siitä, että kysymys ei ole niin kuin pelkästään siitä, että jos me ajattelemme sellaista asiaa kuin liha, niin mistä se liha on ikään kuin kotoisin, että onko se laboratoriosta, onko se eläimestä vai onko se kenties kasvikunnasta. Ehkä olette jo tietoisia siitä, että nykyisin ei enää myöskään voi olla täysin varma siitä, että hauki on kala, koska itse asiassa hauki voi tulevaisuudessa olla myöskin kasvipohjainen. Ruotsissa on yritys, joka tekee tämän tyyppisiä tuotteita. Ja se tekee sen, että itse asiassa kaikki nämä uudet kehittelyt, viittaan ihan nopeasti vain siihen, että ehkä 2010-luvun alussa oli aika iso tämmöinen, tai 2010-luvun puolivälissä oli FAOn inspiroivan aika iso tämmöinen hyönteisbuumi myös Suomessa, niin me koko ajan ollaan sen ääressä, että me mietitään näitä erilaisia trendejä ja tulevaisuuksia ja pohditaan sitä, että mitä lopulta tulevaisuudessa oikeastaan syödään. Yksi asia, mitä mä pidän myös tärkeänä silloin, kun me puhutaan ruokakulttuurin muutoksesta ja niistä pyrkimyksistä saada esimerkiksi kaikki suomalaiset kuluttajat mukaan siihen, niin on yhteistyö. Ja myöskin ajatus siitä, että kuluttajat ovat osa ruokajärjestelmää. Ja sen pohtiminen, että itse asiassa kuka lopulta on tuottaja ja kuka on kuluttaja tulevaisuudessa. Ja tähän me niin kuin tarvitaan aika vahvastikin yhteiskehittämistä,
uuden pilotointia, erilaisia arjen laboratorioita, uusien asioiden omaksumista, sen miettimistä, että miten uusi teknologia ikään kuin kohtaa meidän kulinaarisen perinnön. Ja kulinaarinen perintö on semmoinen asia, minkä mä mielelläni käytän ruokaperinteen sijaan, koska kulinaarinen perintö tai se ajatus perinnöstä on sellainen, että se voi sitten tärvätä just niin kuin itse lystää. Mutta siihen sisältyy myöskin aina se niin kuin mahdollisuus, että sinne luodaan jotakin aivan uutta, mutta ei ikään kuin luovuta siitä ajatuksesta, että meillä on olemassa jokin suomalainen ruokaperinne. Ja mä ajattelen myöskin sitä, että ikään kuin, että mikä on niin kuin sen rooli, että meillä on niin paljon tällä hetkellä olemassa esimerkiksi tietoa ihmisten kulutustottumuksista. Meillä on niin kuin datafikaation kautta valtavat niin kuin tietomassat, millä tavalla me voidaan ikään kuin hyödyntää sitä, mikä on mun mielestä tosi tärkeää, joka on se, että miten ikään kuin tämän hetken ruokakulttuuri niin kuin orientoituu tulevaisuuteen samaan aikaan, ymmärtää myöskin menneisyyttä. Mitä me pystytään edistämään tällaista, voisiko sanoa, niin kuin luovaa vuoropuhelua. Ja sitten vielä ehkä se ajatus siitä, että kun mä puhuin siitä tulevaisuuden ruokapöydästä ja siitä ajatuksesta, että mikä sopii sitten sinne ruokalautaselle, niin mitkä sitten lopulta on ne niin kuin villit ja hullut ruuat. Saman aikaan, jos me ajatellaan, että kestävyyden näkökulmasta esimerkiksi on järkevää edistää palkokasvien käyttöä, niin mun mielestä on syytä myös pohtia sitä, että mitä ikään kuin ongelmia ja kenties mitä arjen ongelmia meidän tulisi ratkaista. Sitten tietenkin tällä hetkellä, kun meillä on ehkä hieman valoa tämänhetkisen koronaviruspandemian osalta, niin sen miettiminen, että mitä tapahtuu pandemian jälkeen. Mitkä kenties on ruoan kulutuksen erilaiset murrokset? Onko ikään kuin tänä aikana tapahtunut jotain sellaista, joka saattaisi vaikuttaa siihen, että millä tavalla me miellämme esimerkiksi palkokasvit ja niiden merkityksen meidän ruokakulttuurissamme? Miten sitä voisi ehkä pohtia tai hyödyntää? Ja sitten vielä itse asiassa aika vahvasti mun mielestä aikamme kutsuu siihen, että meidän olisi syytä keskustella niistä arvoista, jotka liittyvät ruoan tuotantoon ja ruoan kulutukseen ja sen myötä mun mielestä myöskin nimenomaan ruokakulttuurin muotoutumiseen. Ja ehkä se yksi keskeinen kysymys, tai oikeastaan keskeinen asia on ehkä se, että mehän joka päivä uudistamme omassa arjessamme suomalaista ruokakulttuuria. Se ei välttämättä ole niin, että meillä on yksi kokonaisuus. Meillä on todella monia tulkintoja siitä, että mitä on suomalainen ruokakulttuuri, ja mun mielestä meidän pitää myös antaa tilaa näille monille tulkinnoille, koska nimenomaan tällainen päivittyvä ruokakulttuuri on myös sellainen ruokakulttuuri, joka kykenee muuttumaan, kykenee ottamaan huomioon niitä asioita, jotka ajassa liikkuvat, ja myöskin pysyy ikään kuin hengissä ylipäätään. Mä ajattelen myöskin niin, että tietyllä tavalla, että vaikka on varmasti monia syitä, minkä takia ruokaa on syytä lähestyä järjellä, niin aina kannattaa ehkä ottaa mukaan ripaus sydäntä, koska tietyllä tavalla ruoka on myöskin tunteiden asia. Mutta kaiken kaikkiaan silloin, kun me puhutaan palkokasveista ja suomalaisesta ruokakulttuurista, niin mun mielestä se, mitä me tavoitellaan, on tämmöistä kestävää, ketterää, omintakeista, rohkeaa ja luovaa suomalaista ruokakulttuuria ja itse asiassa monenlaisia tulkintoja. Ei enää kannata puhua suomalaisesta ruokakulttuurista, vaan suomalaisista ruokakulttuureista. Kiitos. Ei, anteeksi, mä unohdin mun vikan dian. Kauhistus. Palautus. Tää on ihan lyhyt juttu. Anteeksi. Joo, siis tämä liittyy siihen, että mä kuuntelin eilen radiota ja huomasin, että tietyllä tavalla tuossa viassa vasemmanpuoleinen tuote sitä mainitsemattomalla radioasemalla mainostettiin. Ja kuten huomaatte, kyseessä on hernekeitto. Oikealla puolella on Andy Warholin varmasti monelle tuttu Campbellin keittopurkeista tehty kuuluisa teos. Ja tässä oli mun viimeinen kaneettini, joka oli se, että ruoka todellakin on kulttuuria. Älkää unohtako sitä. Kiitos.
Kiitos Johanna. Olipas inspiroiva ja varsinkin tuo viimeinen kalvo, nimittäin mulla heräsi jo heti siitä ensimmäisestä pilleriajatuksesta. Ja kun sä olit alustanut tällä hernekeitolla, niin saman tien, että siinähän se pilleri on niin kuin tehty. Että se vähensi niin kuin kotityötä ja mahdollisti, eiks niin, aika paljon valintoja, varsinkin naisille siellä kotona. Kyllä, ja jos niin kun oikein muistan, niin brändejä mainitsematta, niin noin 50-luvun alussa on syntynyt moni semmoinen meidän klassikko valmis ruokatuote, ja kuten sanoin, niin ikään kuin vuosi 1950 oli myös taitekohta tässä kulutuksessa, jos me puhutaan lihasta ja ylipäätään siitä, että selvästi varustettiin. Ja puhuttakaa siitä, että vuonna 52 oli Helsingin olympialaiset. Ne oli. Mun isoisä oli silloin vastuussa jäätelön myynnistä Helsingin olympialaisissa. Me en oltu keskustelua tästä, vaikka tekisi mieli. Joo, mutta palataan palkokasveihin, nimittäin itse jäin sit miettimään sitä, että mikä on se tulevaisuuden näkymä, että halutaanko me ajatusta siitä, että me osataan edelleen liottaa ne, niin kuin ne herneet, vai minkälainen se niin kuin nykykuluttajan ajatus siitä on, että minkälaista se hernekeitto on tänään. Joo. Ja huomenna, minkälaisia taitoja oikeastaan tarvitaan, niin kuin sanoitkin tuossa näiden palkokasvien käyttämisessä. Joo. Itse asiassa mä ajattelen sitä, että omalla tavallaan niin kuin ruoan laittajille on ihan järkevää tietää, miten hernekeitto tehdään alusta pitäen. Se ei vielä tarkoita sitä, että sitä pitäisi tehdä ikään kuin joka kerta itse. Mutta mä ajattelen, että se on vähän se myöskin sellaista asiaa, että jos me ollaan opittu kuluttajina valmistamaan ruokaa alusta pitäen, niin meillä on myöskin taito arvioida sitä, että esimerkiksi vaikka ruoanlaatua ja tämän tapaisia asioita, että kaikki ei tahdo tehdä aina itse. Mutta siitä on hyötyä, jos tietää, että jos tekisi itse, niin miten sen tekisi. Joo, mä olen tässä tästä ihan samaa mieltä, että on tärkeää, että on niitä taitoja, mutta toki niin, että niitä voi arjessa sitten oikaista, jotta ne palkokasvit oikeasti pysyy siellä lautasella. Kyllä. Hei, täällä on tullut yleisökysymys, joka on tämmöinen, kun onko hernekeitto ollut lihapitoista jo usean vuosisadan ajan vai alun pitäen ilman lihaa? Osaatko vastata tähän? Mä sanoisin, että sekä että, mutta mä kohta pyydän, että Kaija Rautavirta omassa esityksessä jälkeen ehkä ottaa tähän kantaa. Ja siis mä ajattelen sitä, että jos me nyt otetaan tämä klassinen hernekeitto, meidän niinku ruokakulttuurin muutoshan näkyy siinä, että sitä on tällä hetkellä todella montaa niinku lajia. Mutta koska niinku suomalaisen ruokakulttuurin yksi ominaispiirre niin kuin ennen viimeistä 100 vuotta on ollut kuitenkin se niukkuus, niin välttämättä sitä lihaa ei sit siinä keitossa ole ollut ihan hirvittävän paljon. Mutta samaan aikaan, kun me tiedetään, että kaikki on käytetty tämän hetken niin kuin kestävän kehityksen näkökulmasta hyödyksi, niin silloin sinne on luultavasti kyllä sitten hyödynnetty, mitä nyt sitten on silloin ollut saatavilla. Juuri näin. Otetaanko vielä toinen kysymys? Nyt puhutaan hybridituotteista, eli liha ja papu rakentuu, tai rakentaa ehkä tällaisen uuden tuotteen. Tämä on muuten todella loistava kysymys, koska on mun mielestä niin, että silloin kun me mietitään erilaisia vaihtoehtoja lihalle, niin kannattaa ikään kuin erottaa siinä se, että osa tuotteista on suunnattu lihansyöjille ja osa tuotteista on suunnattu ei-lihansyöjille. Ja mä toivon, että Antti sanoo tästä jotain tosi viihdosta kohta. Tai ainakin sanoo Antti seuraavaksi sen, että meitä on sekasyöjiä ja kasvissyöjiä. Että, eikö niin? Että, kyllä. Että mutta samat tuotteet ei aina välttämättä ole kaikille. Se on juuri näin. Ja tämähän on aivan loistava aasinsilta nyt siis siirtyä Antti Knaapilan esitykseen. Ja tervetuloa yliopistotutkija elintarvike- ja ravitsemustieteen osastolta Helsingin yliopistosta. Kerro Antti meille, mitä kuluttajat nyt tällä hetkellä oikeastaan miettii ehkä siitä, että mitä nämä uudet kasviproteiinituotteet, miten niihin pitäisi suhtautua, tai miten he suhtautuvat, tai ainakin väittävät suhtautuvansa. Sehän on meillä, eikö niin, kuluttajatutkimuksessa monesti tiedetään, että asenteet voivat olla erilaisia kuin teot. Mutta kerro, vie meidät Antti nyt tuonne vähän syvemmälle ihmisten ajatuksiin.
Kiitos Maija esittelystä. Kiitos järjestäjille. On todella ilo ja kunnia saada olla puhumassa tässä Papu ja pallon parhaaksi -webinaarissa. Olen siis Antti Knaapila ja tulen Helsingin yliopistosta ja kerron teille tänään esimerkkejä kahdesta tutkimuksesta, jota me ollaan tehty kuluttajien suhtautumisesta uusiin kasviproteiinituotteisiin. Eli ensin vähän johdantoa, mitä kasviproteiinituotteet on, ja sitten näitä tutkimuksia, esimerkkejä tuloksista ja yhteenveto. Eli kun puhutaan kasviproteiinituotteista, niin puhutaan sellaisista tuotteista, jotka on kehitetty korvaamaan lihaa tai joita voi käyttää lihan tapaan. Mutta on olemassa myös muitakin samaan tarkoitukseen käytettäviä. Tuossa tuli jo Johannan esityksessä esimerkkejä ja tässä on vielä muutama listattuna tuonne. Eli keinoliha, hyönteiset, myös maidon heraproteiini, sitten erilaiset mikrobiproteiinit ja mikroleva. Mutta keskitytään tänään noihin kasviproteiinituotteisiin. Ja tässä on muutamia esimerkkejä Suomessa markkinoilla olevista tällaisista tuotteista. Ja vaikka englannin kielessä joskus puhutaan myös meat substitutes, niin mä en itse pidä termistä lihan korvike, koska kysymyksessä ei ole sillä tavalla korvike, että se olisi jotain välttämättä niin kuin huonompaa, jota käytettäisiin vain sen takia, että ei ole mahdollisuus saada aitoa tuotetta. Ja toki kasviproteiinista tehtyjä tuotteita käytetään myös maitotuotteiden sijaan, mutta nämä tutkimukset, joista mä kerron esimerkkejä, keskittyy siis tällaisiin kasviproteiinituotteisiin, joita käytetään lihan tapaan. Ensimmäinen tutkimus oli tämmöinen nuorille aikuisille, eli milleniaalisukupolvelle tehty kyselytutkimus, jossa kerättiin edustava otos suomalaisia milleniaaleja taloustutkimuksen online-paneelin kautta. Ja toi milleniaalikäsite toki ei ole ihan niin tieteellinen, että siihen olisi tarkka määritelmä, mutta sillä tarkoitetaan vuosituhannen vaihteessa tai vähän ennen vuosituhannen vaihdetta aikuisikään tulleita ihmisiä. Me määriteltiin se tässä tutkimuksessa 20-39-vuotiaaksi. Katsotaan ensin taustaksi näitä milleniaalien ruokavaliosta. Eli miksi näitä haluttiin tutkia? Niin syy oli se, että aikaisemmissa tutkimuksissakin on osoitettu, että milleniaalit on kiinnostuneempia ja ehkä tiedostavampia ympäristö- ja kestävyysasioista kuin vanhemmat sukupolvet. Ja se näkyy esimerkiksi tässä, että meidän tutkimuksessa kasvissyöjiä ja vegaaneja yhteensä oli 11%, kun keskimäärin aikuisväestössä Finterveys 2017 tutkimuksen mukaan esimerkiksi 1,8. Ja muissakin maissa se taitaa olla muutaman prosentin luokkaa noin keskimäärin, mutta nuoremmissa ikäluokissa se on siis suurempi. Ja toinen asia vielä taustaksi, eli sukupuoliero, eli niin tässä meidän tutkimuksessa kuin monissa aikaisemmissakin, niin on todettu, että naisten joukossa kasvissyönti on yleisempää kuin miehillä. Eli vaikka milleniaalit keskimäärin on vanhempia ikäluokkia enemmän kasvissyöjiä, niin tämä sukupuoliero on kuitenkin säilynyt myöskin heillä.
Ja mennään sitten kasviproteiinituotteiden käyttöön. Kysymme ensin ihan tämmöisen karkean kysymyksen, että syötkö lihan tapaan käytettäviä kasviproteiinituotteita? Meillä oli nämä kolme vaihtoehtoa, mitä tuossa näkyy. Ja noin 40% vastasi, että kyllä säännöllisesti. Ja siinäkin vähän isompi osuus naisista kuin miehistä ilmoitti syövänsä säännöllisesti kasviproteiinituotteita. Ja toiset reilu 40% kertoi olleensa kokeilleen, mutta että ei syö säännöllisesti. Ja näistä luvuista kuitenkin voidaan todeta, että kun tuossa äsken ruokavalio 2/3 milleniaalista noudattaa tavallista sekaruokavaliota ja noin 1/3 rajoittaa tavalla tai toisella lihankulutusta, mutta kuitenkin kasviproteiinituotteita käyttää säännöllisesti 40%, niin siitä voidaan päätellä, että myös ihan tavallisista sekaruokavaliota noudattavista osa syö säännöllisesti kasviproteiinituotteita. Eli nämä ei ole siis toisiaan poissulkevia asioita. Ja jos katsotaan motiiveja siihen, että miksi syö säännöllisesti kasviproteiinituotteita, niin ei ole varmaan yllätys, että tärkeimmät syyt, useimmin mainitut syyt, on ympäristöön liittyvistä syistä ja eläinten hyvinvoinnin vuoksi. Siellä on pientä sukupuolivaihtelua. Miehet mainitsee toisiksi yleisempänä, toisiksi useimmin terveydelliset syyt. Ja se, mikä mua myös elintarvikkeiden aistinvarsen laadun tutkijana kiinnostaa, on se, että noin puolet mainitsee myös, että pitää niiden mausta. Ja samoin, että pitää uusien ruokien kokeilusta, että se on yksi syy. Mutta sitten jos me katsotaan vastaavasti, kun kysytään heiltä, jotka ei käytä säännöllisesti, että miksi he ei käytä, niin siellä perustelut on myöskin, että yleisimmin mainittuna, että en pidä kasviproteiinituotteiden mausta. Eli maku on tärkeä juttu, se on motiivi käyttää niille, jotka käyttää, ja este olla käyttämättä niille, jotka ei käytä. Ja tässä tutkimuksessa myös hinta oli yksi aika usein mainittu syy. Mutta sitten jos katsotaan tarkemmin sitä, että miten käytetään kasviproteiinituotteita ja lihaa, kun mä sanoin, että ne ei ole toisiaan poissulkevia, niin me havaittiin just tämä, kun kysyttiin tarkemmin tästä asiasta. Eli tässä mä oon tehnyt taas ristiintaulukoinnin käyttöuseudesta lihaa ja kasviproteiinituotteiden, ja tästä me havaittiin, että 20% on tämmöisiä kasvissyöjiä, jotka syö kasviproteiinituotteita, mutta ei lainkaan lihaa. Ja vastaavasti noin 30% syö lihaa, mutta ei kasviproteiinituotteita. Ja sitten peräti lähes puolet syö sekä lihaa että kasviproteiinituotteita, ainakin joskus. Vaikka vaan kerran kuussa, mutta kuitenkin. Ja siitä tuli mieleen, että pohdittiin, että miten me voitaisiin paremmin niin kuin löytää ne kuluttajaryhmät, ryhmitellä näitä kuluttajia, koska pelkästään ruokavalion perusteella me ei päästä vielä käsiksi näihin mahdollisiin kasviproteiinituotteiden käyttäjiin, koska siellä osa saattaa olla hyvin kielteisiä, osa myönteisiä. Niin sitten me analysoitiin tämmöistä kysymystä, että kysyttiin, millaisia mielikuvia kasviproteiinituotteet tai vastaavasti liha herättää, ja kun ajattelee sitä mielikuvaa, niin kuinka positiivinen tai negatiivinen tunne siitä herää. Asteikolla -9, -5 äärimmäisen negatiivinen, +5 äärimmäisen positiivinen. Jos katsotaan ensin keskiarvoja, niin keskimäärin nämä meidän tutkitut milleniaalit, eli nämä 20-39-vuotiaat,
niin antoi lähes saman, näki lähes yhtä lievästi positiivisena nämä mielikuvat lihasta ja kasviproteiinituotteesta. Eli siinä mielessä niin kuin tasapeli. Mutta taas nähdään sukupuoliero, että naiset kokee kasviproteiiniin liittyvät mielikuvat positiivisempana kuin miehet ja lihalla taas päinvastoin. Ja sitten jos me katsotaan tarkemmin, että tehdään taas ristiintaulukointi näistä mielikuvien negatiivisuudesta kautta positiivisuudesta, niin me nähdään, että siellä on paljon hajontaa. Eli on ihmisiä, jotka kokee mielikuvat lihasta hyvin negatiivisina ja kasviproteiinituotteista hyvin positiivisina tuolla vasemmassa yläreunassa. Ja sitten taas päinvastoin oikeassa alareunassa on henkilöt, jotka kokee mielikuvat lihasta hyvin positiivisina ja kasviproteiinituotteista hyvin negatiivisina. Mutta tämä ei olekaan ihan yksiulotteinen asia, vaan on myös kuluttajia, jotka ajattelee molemmista positiivisesti. Niin kuin äsken nähtiin, että jotkut kuluttaa molempia. Tai sitten voi olla neutraali molemmille. Ja me kokeiltiin myös sellaista, että jaettiin nämä meidän vastaajat ryhmiin. Eli tämmöisiin kuuteen ryhmään sen perusteella, kuinka positiiviseksi tai negatiiviseksi he on arvioinut mielikuvat lihasta ja kasviproteiinituotteista. Ja me havaittiin, että nämä ryhmät, niin nämä kuluttajaryhmät erosi toisistaan aika johdonmukaisesti lihan käytössä, siinä kuinka usein käyttää lihaa. Tämä on tietysti ihan looginen, eli ne kuluttajat, jotka arvioi mielikuvat hyvin positiiviksi, niin he myös käytti usein lihaa. Ja päinvastoin ne kuluttajat, jotka arvioi kasviproteiinituotteet hyvin positiiviksi ja lihan negatiiviseksi, niin he ei juuri koskaan käyttänyt lihaa. Ja vastaavasti kasviproteiinituotteiden käytölle. Ja vielä yksi esimerkki tästä samasta tutkimuksesta. Kysyimme lihan tärkeyttä erilaisissa aterioissa. Ja kuinka tärkeänä pidät lihaa osana pääruokaasi seuraavissa tilanteissa. Ja siinä oli tyypillisenä arkipäivänä, viikonloppuna tai ravintolassa. Ja mulle oli yllätys, että ei ollut juurikaan eroa siinä, että oliko tyypillinen arkipäivä vai viikonloppu tai ravintola. Liha ei ollut sen tärkeämpi näille milleniaaleille noin keskimäärin viikonloppuna kuin arkena. Mutta näillä kuluttajaryhmillä nämä erot on tosi isot. Eli nämä lihaan positiivisesti suhtautuneet pitää sitä hyvin tärkeänä, että on lihaa ateriassa. Ja sitten taas ne kuluttajaryhmät, jotka näkee kasviproteiinituotteet positiivisena, niin ei pidä lihaa tärkeänä. Ja mun mielestä tässä oli, tai se mikä mä halusin tähän vielä lisätä, on se, että tällaisia asenteita voi käyttää esimerkiksi, kun mietitään, että mille kuluttajaryhmille voisi suunnata interventioita, tämmöisiä niin kuin kampanjoita lihankulutuksen vähentämiseksi. Niin todennäköisesti nämä kaikkein positiivisimmin lihasta ajattelevat voisi olla tämmöisille interventioille, niin kuin, että he ei ottaisi niitä vastaan. Ja toisaalta sitten taas kasviproteiinille positiiviset todennäköisesti ei muutenkaan käytä lihaa, mutta nuo keskiryhmät saattaisi olla sellaisia potentiaalisia kohderyhmiä. No sitten vielä muutama esimerkki tuosta toisesta tutkimuksesta. Eli siinä taas me haluttiin enemmän verrata kasviproteiinituotteita muihin lihaa korvaaviin tuotteisiin. Eli tämä oli Leg4 Life-hankkeessa tehty. Tämän suoritti Birgit van Dijk Wageningenin yliopistosta mun ohjauksessa.
Hän oli harjoittelijana meillä ja hän teki vastaavan sitten siellä Hollannissa, mutta mä kerron tänään vaan Suomen kysymyksen tuloksista. Me saatiin 330 vastaajaa Suomesta ja hyvä ikähaitari, joskin keskiarvo oli tässäkin tuolla nuorissa aikuisissa. Tämä ei ollut sillä tavalla edustava otos, että tässä kaikki sai vastata, ketkä sai tämän kyselyn. Ja koska sitä levitettiin paljon täällä alan ihmisten joukossa, niin me kysyttiin myös, että onko elintarvike- tai ympäristötieteiden koulutus. Ja se oli suurilla osalla vastaajista. Eli siinä meillä oli tämmöinen yhtenä kysymyksenä tämmöinen sanalista, jossa oli erilaisia sanapareja, tarkoitus oli, että olisi vastakohtia. Ja tässä mä oon piirtänyt keskiarvot, millaisia mielikuvia liha on herättänyt. Ja järjestänyt ne sen mukaan, että ikään kuin positiivisemmat on tuolla ylhäällä. Eli lihan etuina on nähty luonnollisuus ja maukkaus. Ja sitten jos laitetaan tähän kasviproteiinituotteet, niin ne on, menee aika lailla ristiin, että ne taas nähdään hyödylliseksi ympäristölle ja hyväksi eläinten kannalta. Ja nyt kun tuossa oli erinomainen kysymys tuota, ootas nyt ensin keinolihasta. No keinoliha nähtiin keinotekoisena ja kalliina ja se onkin vielä tuntemattomampi ja ei ymmärtääkseni vielä ole esimerkiksi Suomessa markkinoilla. Mutta sitten oli kysymys yleisöltäkin tuosta hybridilihasta ja tässä tutkimuksessa meillä oli se siinä mukana, eli siis tämmöinen tuote, jossa on lihaproteiinia ja kasviproteiinia samassa tuotteessa. Ja huomasimme, että nämä mielikuvat oli aika keskimääräisiä, eli se on vähän liha- ja kasviproteiinituotteiden väliltä. Ja ehkä sen takia, että se on vähän vielä vieraampi, en tiedä onko näitä markkinoilla, niin ei herättänyt kovin voimakkaita mielikuvia. Mutta sitten kun me vielä kysyttiin ostohalukkuutta, niin tämä on toki kaikkien vastaajien keskiarvo. Niin oikeastaan tietyllä tavalla tuohon yleisen kysymykseenkin vastauksena tässä meidän tutkimuksessa saatiin, että keskimäärin vastaajat olisivat eniten valmiita ostamaan kasviproteiinituotteita, sen jälkeen hybridilihatuotteita ja vähiten keinolihatuotteita. Ja lopuksi vielä tästä tutkimuksesta esimerkkituloksena ostohalukkuus eri vastaajaryhmissä kasviproteiinituotteille, eli tässäkin nähdään taas sukupuoliero, että naiset oli keskimäärin halukkaampia ostamaan ja samoin nuoremmat ikäluokat ja erilaiset, luonnollisesti erilaiset lihan käyttöä rajoittavat ruokavaliot. Ja myöskin he, joilla oli elintarvike- tai ympäristötieteiden koulutus. Noin. Ja vielä yhteenvetona, eli näistä kahdesta tutkimuksesta voidaan päätellä, että erityisesti naiset, nuoret aikuiset, milleniaalisukupolven edustajat, kasvisruokavaliota noudattavat, suhtautuvat myönteisesti kasviproteiinituotteisiin, mutta yksilölliset erot on erittäin suuria. Niin kuin tuossa Johannakin jo mainitsi esityksessään, että on hyvin erilaisia ihmisiä. On niitä, jotka on hyvin voimakkaasti suuntautuneet lihaan, ja sitten niitä, jotka noudattaa hyvin tiukka kasvisruokavaliota. Mutta näiden ääripäiden välillä on iso joukko. Näissä meidän tutkimuksissa noin 2/3 kuluttajista, jotka suhtautuu molempiin positiivisesti tai neutraalisti ja on sillä tavalla molemmille vaihtoehdolle avoimpia. Ja varmaan heidän joukosta löytyy kaikkein potentiaalisemmat henkilöt, joiden kautta väestön kokonaislihankulutusta voisi vähentää. Ja sitten vielä kasviproteiinituotteet vaikuttaisi olevan houkuttelevampia kuin keinoliha- tai hybridilihatuotteet.
lopuksi kiitos kaikille vastaajille näihin kyselyihin, vastaajille ja tutkimusten yhteistyökumppaneille, hankkeille ja yliopistolle ja rahoittajille. Kiitokset yleisölle myös. No niin, kiitos Antti. Mulle tuli heti mieleen tuossa. Viime viikolla tein kotona sellaisia pyöryköitä, siis testailin ruokaohjeita, johon tuli kalkkunan jauhelihaa ja soseutettua valkopapua. Ja sitten koitin maustaa sitä, että siitä tulisi mahdollisimman maukasta. Ja tämä kyllä jotenkin konkretisoi tämä sun esitys sitä, että se maku tarvitaan sinne. Ja sinne tarvitaan sitä osaamista, kuinka niitä tuotteita käytetään ja miten niistä saadaan sellaisia houkuttelevia, niin kuin, houkuttelevia tuotteita ja eri käyttötarkoituksiin, eiks niin? Just näin. Ja sitten nyt meidän täytyy, me katsottiin nyt näitä milleniaaleja, eli meikäläistä pikkusen nuorempia. Ja siellä näyttäisi olevan kuitenkin semmoista potentiaalista porukkaa tarttumaan tällaisiin sekä hybridituotteisiin että sitten näihin ihan kasvipohjaisiin tuotteisiin. Just näin. Ja milleniaalit on varmasti tärkeä kuluttajaryhmä. Senkin takia mä en muistanut tuossa mainita sitä, mutta että he on monesti pienten lasten vanhempia. Ja sillä tavalla myös siirtämässä ruokakulttuuria ja tottumuksia eteenpäin uusille sukupolville. Ja itse asiassa täytyy myötä, että tuli myös mieleen tuossa, kun tässä esittelit näitä sukupuolten välisiä eroja, niin se, että kuinka paljon se on oikeastaan se perheen perustaminen, silloin kun kaksi ihmistä menee yhteen ja toiveet ja odotukset sille ruokavaliolle yhdistyy. Ja sitten seuraavaksi vielä toki, jos jälkikasvua sitten siunautuu, niin siinäkin on semmoinen niin kuin murrosvaihe aika monessa perheessä. Ja silloin toki tulee myös nämä kysymykset siitä edullisuudesta ja et kuinka, minkälaisia satsauksia sit perheellä on mahdollisuus laittaa näihin tuotteisiin. Mutta ootteko te sitä, molemmat sitä mieltä, että onko nämä enemmän tämmöinen myytti nyt nämä kasviproteiinivalmisteiden hinnat vai onko se totta näin, että ne, onko se vähän niin kuin tekosyy, koska itse olen kyllä sitä mieltä, että kyllä kasviproteiinivalmisteet, toki jos ne on pitkälle prosessoitu, niin sieltä tulee sitä hintaa sille, mutta meillä on erittäin, erittäin edullisiakin kasvipohjaisia tuotteita, mitkä sopisi moneen keittiöön. Tässä osaat sanoa sen ostohalukkuuden kautta niin jotakin siitä. Joo, no ehkä jos puhutaan näistä ihan tämän tyyppisistä tuotteista, mitä siinä mulla oli diassa, niin niissähän kilohinta voi olla lihan luokkaa tai jopa ylikin jauhelihaan verrattuna esimerkiksi. Ja siellä se oli, hinta oli perusteena toiseksi useammin mainittuna, että miksi ei syö säännöllisesti kasviproteiinituotteita. Mutta toisaalta, jos kun ajatellaan, että niin tämmöiset niin jotka on nimenomaan tehty lihaa korvaaviksi kasviproteiinituotteiksi näihin uusiin, joista mä puhuin, niin onhan niiden lisäksi paljon palkokasvituotteita ja ikään kuin perinteisempiä kasvituotteita, ja jotka on edullisempia. Ja totta kai voi käyttää raaka-aineita, esimerkiksi jos ajatellaan vaikka härkäpapuproteiinia tai tämmöistä, niitä saa rouheena ja jauheena ja tämmöistä huomattavasti edullisemmin, jos on itse osaamista valmistaa niistä ruokaa. Mä itse ajattelin, että yksi Antin todella kiinnostavista tuloksista on musta tämä iso joukko ihmisiä, jotka ovat avoimia kummallekin vaihtoehdolle. Ja sitten varmasti tietyllä tavalla siinä niin kun uusien tuotteiden käytössä on aina se, että kuinka hyvin se istuu sit sinne totuttuun ruokapöytään. Ja jos se on uuden tyyppinen, niin täytyy ikään kuin lähteä etsimään niitä taitoja, että miten sitä sovelletaan. Tai kun sä äsken itse kuvasit, mitä mausteita sä laitat tähän uuteen komboon tyyppisiä, mutta eikö se ole se, joka on myöskin aika hauskaa? On. Siis sehän on hauskaa, kunhan ei sitä ruokahävikkiä tule kauheasti, että menee maustekokeilut sitten ihan pieleen. Ja silloin tarvitaankin sitten ehkä sitä neuvontaa ja niitä ohjeita ja vinkkejä sitten sinne arkeen, että minkälaisia ruokia mistäkin voi valmistaa. Ja sitähän mun mielestä
yritykset tekee aika kivasti, että aika paljon tuntuu olevan sitä ohjeita ja muuta löytyy verkosta ja sitten toki muualtakin niin kuin ruokavaikuttajilta ja muilta sitten sitä, että miten sitä saadaan sinne arkeen sitten näitä tuotteita. Joo, meillä ei vissiin ole yleisökysymyksiä nyt tullut, niin mä voin siis jatkaa, että nimittäin jäin miettimään, just itsekin puhuit siitä vaikuttavuudesta, eli keihin meidän pitäisi vaikuttaa, että me saataisiin enemmän papuja niin kuin lautasille. Ja siellä ihan mielenkiintoinen niin kuin ajatus siitä, että ainakin itselle tulee tuolta joukkoruokailun puolelta, mihin sitten seuraavaksi siirrytäänkin, niin tulee tämä pakollinen porkkanaraaste, eli linjastossa, ja siis mähän olen aina nauttinut, että mä saan sen päivän porkkanaraasteeni sieltä, niin voisiko olla, että meillä olisi joku tämmöinen tuote, joka tulisi yhtä vahvasti sinne meidän lautasmallin niin kuin tuorepuolelle tai sitten myöskin sinne niin kuin lämpimille puolelle, että saataisiin se sinne varsinkin kuin joukkoruokailun kautta sitten tutustuttua ja semmoiseksi tottumukseksi, että tavaksi, että saataisiin se sinne arkeen, niin siihen ehkä jotakin innovaatiota tai sitten vaan niin kuin asennemuutosta, mutta milleniaalit on varmaan ne, keihin kannattaa keskittyä. Saatko pienen kommentin tähän kohtaan, joka on se, että jos ajatellaan niin kuin sitä, että kuinka merkityksellinen asia salaattipöytä on ollut edistämään osittain ihan ravitsemussuositusten mukaista lautasmallia tai niin kuin tuoreiden kasviksen käyttöä, niin kyllä mä näen, että myös tällä kestävyyspuolella nimenomaan joukkoruokailussa on olemassa mahdollisuuksia. Joo, näin uskon minäkin ja todennäköisesti myöskin Antti, mutta katsotaan mitä toi meidän Presemo ja yleisökysymys vielä meille antaa ennen kuin päästetään Kaija ääneen. Söisin mielelläni enemmän kasviproteiinivalmisteita, mutta suolapitoisuudet on yleensä yli 1 gramma per 100 gramma. Miksi kasviproteiinituotteissa on niin paljon suolaa? Osaatko Antti vastata? Tämä on aika vaikea kysymys, mutta erittäin hyvä kysymys. Ja mä itse asiassa noissa alan tilaisuuksissa, mä kiusaan tällä samalla kysymyksellä noita kasviproteiinituotteiden valmistajia. Siellä on, tästä voisi osata noi teknologit kertoa ehkä seuraavassa webinaarissa tarkemmin, mutta kysymyksessä ilmeisesti on, että näissä valmistusaineissa niissä on sitä natriumia luontaisesti. Ehkä mun on parempi olla sanomatta, että mä puhu jotain ihan hassuja tässä, mutta sen voisi ehkä sanoa, että yleensä kasviproteiinivalmisteissa on enemmän proteiinia per 100 grammaa. Ja se on vähän niin kuin kuivempaa tavaraa. Ja sitä ehkä voitaisiin myös ajatella sille, että sitä voisi käyttää pikkusen vähemmän niin kuin grammamääräisesti versus esimerkiksi lihaa tai sitten broileria tai kalkkunaa. Että ehkä semmoisenkin niin kuin käyttöajatukseen vois lähteä miettimään, että se on todella, niin kuin varsinkin nämä valmisteet, niin ne on aika tiukkaa tavaraa sitä, mitä olen niin itse katsonut. Että vaikka sosekkeet on ripotteena, niin toimii tosi hyvin ihan ruokalusikallinen kuin sitten versus ihan sitä vaikka jos käyttää vaikka siemeniä tai sitten vaikka papurouhetta noin muuta. Mutta mennäänpä seuraavaan esitykseen. Meillä on täällä Kaija Rautavirta ja Kaija on yliopiston lehtori. Mites mä oon kirjoittanut tänne ihan hassusti, kun lukee ravitsemus, mutta eikö niin ravitsemuskasvatuksen ja ruokakulttuurin yliopistolle. Juuri näin. Kyllä, ravitsemuskasvatuksen ja ruokakulttuurin yliopiston lehtori. Ja mun lyhennykset oli niin lyhyitä, ettei niistä saanut enää selvää. Kasvatustieteellisestä tiedekunnasta ja Helsingin yliopistosta. Nyt lähdetään katsomaan, eikö niin, vähän taaksepäin. Ja mennään varmaankin, tullaan tähän päivään sitten taas keskustelemaan. Ole hyvä, Kaija. Kiitoksia. Kiitoksia kutsusta ja hyvää iltapäivää kaikille minunkin puolestani. Joo, nyt mennään vähän niin kuin historian kautta tähän aiheeseen. Ja Johanna tuossa hyvin jo raamitti sitä isoa kuvaa ruokakulttuurista. Ja
Mä oon nyt lähtenyt sitten etsimään polkua 1900-luvun alusta tähän päivään, että miltä näyttää palkokasvien käyttö, millä tavalla sitä on, sen käyttöä on ohjeistettu tai miksi se on tullut tärkeäksi, miten sitä on suositeltu. Ja lähtökohta on tosiaan tuo 1900-luvun alku. Ja mä oon yrittänyt sitoa tähän mukaan myöskin tuon joukkoruokailun niin kuin kylkiäiseksi kulkemaan mukana. Se näkyy tässä enemmän tai vähemmän sitten matkan varrella. Mutta ihan aluksi pari kuvaa siitä, että millainen tilanne oli 1900-luvun alussa, kun ajatellaan ravitsemustietoutta ja tietoa suomalaisten ruoan käytöstä. Silloin tiedettiin, että proteiinit, hiilihydraatit, rasvat ovat tärkeitä ja tunnettiin niiden merkitys. Tiedettiin energiasta, kuinka paljon erilaiset työtehtävät esimerkiksi vaatii energiaa. Ja tietoa oli myöskin joistakin kivennäisaineista, että ne on elimistölle välttämättömiä. Tässä vaiheessa vitamiineista ei vielä tiedetty mitään. Se, mikä oli sitten päivän polttava aihe 1900-luvun alussa, oli tämä proteiiniasia ja siitä erityisesti se, että eläinproteiini tiedettiin, sen hyväksikäyttö elimistössä oli parempi kuin kasviproteiini. Ja tämä oli semmoinen hyvin laajalle levinnyt keskustelun aihe ja johti edelleen siihen, että käytännössä se tarkoitti sitä, että lihaa pidettiin hyvin tärkeänä ruokavaliossa. Ja saksalaiset erityisesti oli tässä sellaisia, jotka tätä toivat esiin. Siellä oli semmoinen kuin Justus von Liebig, joka sitten kehitteli myöskin tällaisen erityisen lihauutteen. Ja tämä siksi, että lihahan oli tuohon aikaan kallista, eikä vähävaraisilla ihmisillä ollut mahdollisuutta ostaa lihaa. Ja piti keksiä muita keinoja sitten varmistaa heidän proteiinisaantiaan. Toinen iso asia, mikä silloin oli niin kuin yhtenä työkaluna, oli se, että oli todella siis tietoa myöskin, koottua tietoa ruoan koostumuksesta. Näitä ruoka-ainetaulukoita, jotka aika monelle on tuttuja varmaan. Ja meille, jos ajatellaan Suomeen, niin meille tärkeitä maita, mistä tätä tietoa saatiin, oli Saksa, Ruotsi ja Yhdysvallat. Ja vähitellen sitten myöskin meillä alettiin tehdä näitä analyysejä niin kuin suomalaisista raaka-aineista. Ja tuossa sivulla on taulukko, yksi ote vaan tämmöisestä isommasta ruoka-ainetaulukosta, josta tässä on nyt vain yksi siivu kasvikunnan tuotteista. Ja sieltä näkyy, että proteiini, rasva, hiilihydraatti, energiamäärä on siellä esitetty. Ei siellä juuri muuta tuossa vaiheessa ollut. Ja kolmas tärkeä asia on, että meillä oli tehty ensimmäiset suomalaiset ruoankäyttötutkimukset 1900-luvun alussa. Sundström ja Tigerstedt tekivät väitöskirjan aiheista, jotka liittyvät siis ruoan käyttöön. Ja ensimmäisen kerran niissä todella niin kuin punnittiin se ruoan käyttö. Tiedettiin tarkkaan, mitä ihmiset oli syönyt. Nämä koski pääasiassa maalaisväestöä. Aineistot ei ollut hirveän isoja, mutta se on erittäin merkittävä paalu meidän niin kuin ruoankäytön historiassa, että nämä kaksi tutkimusta. Heillä oli muitakin, mutta nämä ehkä tärkeimpänä tässä. Ja lopputulema oli, että erityisesti tämä maalaisväestö, joka nyt oli tutkimuksen kohteena, niin käytti leipää, perunaa, suolakalaa, hiukan maitovalmisteita. Ja kuten Johannakin tuossa aikaisemmin totesi, niin suomalaiset ei ollut mikään lihansyöjä kansa, mutta olihan se siellä jollakin tavoin mukana. No sitten toinen asia, jonka halusin tässä ottaa vielä niin kuin taustatiedoksi, on sitten tämä, miltä yhteiskunta näytti tuolloin. Meillä oli 1800-luvun lopussa tapahtunut aikamoinen kaupungistuminen, väkeä muutti asutuskeskuksiin maaseudulta, erityisesti naisia, miehiä, nuoria naisia, miehiä, ja syntyi tämmöinen kaupunkien teollisuus,
työväestö, joka sitten siirtyi tämmöiseen toisenlaiseen ympäristöön siinäkin mielessä, että he alkoivat olla riippuvaisia ruokapalveluista. Kaupungissa asuinolot oli aika vaatimattomat monilla. Mahdollisuudet itse tehdä ruokaa olivat aika vähäiset. Ja äärimmillään ruoka oli tällaista niin sanottua kuivaa ruokaa, eli käytännössä kahvia ja leipää, joka ei itse asiassa ollut hirveän edullista. Ruoan osuus tällä kaupunkiväestöllä, ammattityöväestöllä saattoi olla 60% kokonaismenoista, että sillä oli iso merkitys taloudellisesti. Siihen syntyi tietysti sitten tällaisia erilaisia ruokapalveluja järjestäviä tahoja. Tuossa on yksi esimerkki mainoksesta Työmieslehdessä Kansankeittiöstä, joka tarjosi puhdasta ja voimakasta ruokaa. Ja tämä voimakas aika usein viittasi siihen, että siellä on proteiinia mukana. Se ehkä vähän vaihteli, mutta se oli niin kuin yksi tämmöinen, mihin se saattoi viitata. Ja tosiaan tuossakin lukee, että työmiesperheille tulee halvemmaksi käydä ostamassa keittoruoka meiltä kuin laittaa itse. Näin sitä mainostettiin siihen aikaan. Sitten tuossa on seuraavana kohtana tuotu esiin tuo ensimmäinen maailmansota, joka kesti nuo 14-18, joka tarkoitti meillä elintarvikkeiden säännöstelyä. Pääasiassa asutuskeskuksissa kylläkin, mutta koko maata koski viljan säännöstely. Me oltiin tuossa vaiheessa totuttu jo Venäjältä tuotavaan halpaan vehnään. Ja kun sen saanti loppui, niin se oli se kriittinen kohta selviytymisen kannalta, koska se viljan osuus siinä ruokavaliossa oli todella merkittävä. Ja kun sitä ei ollut, niin piti keksiä sitten uusia tapoja järjestää se ruokailu, erilaisia vaihtoehtoja siihen. Se merkitsi myös sitä elintarvikkeiden hinnan nousua, mikä sitten vähävaraiselle väestölle oli tietysti erittäin huono asia. Väestöä alettiin neuvoa. No, sitä oli tehty ennenkin ja erilaiset kotitalousjärjestöt, Martat, esimerkiksi oli tehnyt neuvontatyötä jo pitkään, mutta tässä se neuvontatarve kasvoi entisestään. Ja säästäväisyys oli yksi tärkeä näkökohta, mitä tuotiin esiin ruoanvalmistuksessa ja varmasti noin muutenkin. Ja sitten tämä ruoanvalmistustaito oli yksi, mikä nousee näissä teksteissä esiin, kun niitä lukee. Et siellä todettiin, että ihmiset osasivat aika huonosti laittaa ruokaa. Oltiin aika kriittisiä siihen, miten nähtiin tämä suomalaisten ruoanvalmistustaito. Ja myöskin yksi asia, mikä selvästi näkyy näissä teksteissä, on se, että suomalaiset todettiin ennakkoluuloisiksi uusia ruoka-aineita kohtaan. Siellä on joitakin esimerkkejä tuolta ajalta, missä se niin kuin selvästi tuntui näkyvän, että ei niin herkästi otettu vastaan uusia asioita. Ja tämän neuvonnan perusteeksi tuli meillä ravinnon arvo, jolla tässä tarkoitettiin sitä, että kuinka paljon ruoka-aineet, ruokalajit sisältää energiaa suhteessa hintaan. Meillä ei niinkään noussut se proteiini esiin, vaan nimenomaan tämä, jota kutsuttiin ravinnon arvoksi. Energia versus sen tuotteen hinta. Ja tätä yritettiin, tämä oli semmoinen sanoma, mitä yritettiin sitten väestölle viedä eteenpäin. Ja liha oli tietysti kallista, sitä piti säästellen käyttää, ja tässä tuli nämä palkokasvit sitten esiin niin kuin yhtenä vaihtoehtona. Ja voi ajatella, että tässä kohtaa palkokasvit sai ehkä sellaisen niin kuin hätäajan ruoan leiman, ei nyt hätä ruokaa, vaan semmoisen pula-ajan leima jollakin tavalla. Voisi kuvitella näin. Esimerkki materiaalista, jota silloin sitten julkaistiin, tämä on
Tämä on kaikille kansalle tarkoitettu kalliin ajan ruokatalousohjeita, erikoisesti huomioon ottaen tärkeimpien ruoka-aineittemme ravintoarvo. Muutaman sivun laajuinen julkaisu, jossa sitten yleistajuisesti esiteltiin nämä ruoan ravintoainekomponentit, nämä pääryhmät, tärkeimmät munanvalkuaisainelähteet on luetettu tuossa, ja siinä on valkokasvit yhtenä ryhmänä, lihan ohella rasvalähteet, hiilihydraattilähteet, ja sielläkin näkyy nuo valkokasvit. Ja erikseen vielä mainitaan, että valkokasvit, herneet ja pavut korvaavat suuressa määrässä lihan suuren munanvalkuaispitoisuutensa vuoksi. Tuo termi munanvalkuainen on siis se vanha termi, mitä proteiinista on käytetty. Aika pian se niin kuin näkyy vähän toisenlaisella terminä noissa teksteissä, mutta tämä oli vielä 1900-luvun alussa. Toi vuosi 16 oli sellainen vuosi, jossa ensimmäistä maailmasta oli käyty pari vuotta jo, ja meillä alkoi nyt oikeasti näkyä nämä ruokapulmat. Ja tätä materiaalia alkoi tosiaan olla sitten tuotettuna kaikelle kansalle, voisi melkein sanoa näin. Tässäkin lehtisessä neuvotaan niin kuin nimenomaan vaihtamaan just lihapalkoviljaan, voi johonkin rasvasekoitteeseen, kahviteehen ja näin poispäin. Siellä oli monenlaista asiaa mukana. Ja asia näkyy myös lehdistössä. Tämä on nyt yksi esimerkki vaan Helsingin Sanomista samalta vuodelta vähävaraisille emännille. On siis etupäässä käytettävä mahdollisimman halpahintaisia, mutta samalla mahdollisimman ravintorikkaita ruoka-aineita. Tällaisena voisi suositella palkohedelmiä, juureksia, verta, rasvasta sianlihaa sekä parempina aikoina yleensä halveksittua kuorittua maitoa. Mistäpä saataisiin valkuaisainetta halvemmalla hinnalla kuin palkohedelmistä? Se on herneistä ja pavuista, vaikkakin tämänkin ruoka-aineen hinta on kaksin verroin kohonnut. Erikoisesti pyydämme kiinnittää perheenemäntien huomion syksyn kuluessa julkaisemaamme lihatta valmistetun hernesosekkeiton reseptiin. Tässä nyt yksi vastaus siihen, mikä tuli tuolla yleisökysymyksessä esiin, että onko tällaista valmistettu. Että kyllä se ainakin tässä pula-ajan ohjeistuksessa näkyy, tämmöinen lihatta valmistettu hernesosekkeitto. Tässä tekstissä, joka on tuossa sivussa, niin siinä todetaan myös, että palkokasveja vieroksutaan sen takia, että ne aiheuttaa pahoinvointia, ja toisaalta sitten sen takia, että niiden valmistaminen on niin hidasta, ne valmistuvat hitaasti. Tällaisten ohjeiden esiintyminen lehdissä oli tosiaan aika yleistä tuohon aikaan, ja tässä on nyt yksi esimerkki. Ajankohdan yksi ehkä myydyin julkaisu on sitten tämä halpahintainen ruoka. Sen on laatinut Carl Tigerstedt, jonka tuolla jo aikaisemmin mainitsin, fysiologian professori, jolla oli erittäin suuri merkitys tässä, sanotaan vuosisadan 3 ensimmäistä vuosikymmentä, niin hän oli hirveän monessa mukana, että näkyy näissä munkin esiin ottamissa julkaisuissa aika paljon. Ja tässä niin kuin tuodaan myös sitä asiaa esiin, että säästäväisyys on vaikea taito, ja että sen harjoittaminen, mikäli se erikoisesti koskee ruokaamme, vaatii eräitä tietoja, jotka perheen emänniltämme miltei poikkeuksetta puuttuvat. Tämä liittyy nyt tähän, miten myöskin nähtiin tämä suomalaisten ruoanvalmistustaito. Ja se olennainen pointti oli nimenomaan tämä, että perheen äiti itse oppii arvostelemaan, onko jokin ruokalaji, vallitsevat hinnat huomioon ottaen, halpa tai ei. Eli täytyy itse osata laskea, paljonko 1000 kaloria jotakin ruokalajia tai ruoka-ainetta kulloinkin maksaa. Aikamoinen vaatimus. Tässä kirjassa on esim. Paljon ruokaohjeita, ja nyt tuossa esimerkiksi hernekeitostakin kaksi versiota, että onko vähän enemmän lihaa vai onko vähän vähemmän lihaa, ja sitten laskettu tuo energia sen mukaan.
Mutta siis suomalaiset nähtiin tämmöisinä kehnoina ruoanvalmistajina ja ruoka oli yksitoikkoista ja mautontakin. Ja vielä yksi esimerkki kirjasta, joka ilmestyi tuossa sitten jo sodan jälkeen. Ruokatalous, ravinto-oppi, joka oli oikeastaan ensimmäinen suomalainen ravinto-opin oppikirja. Ja tuossa on nyt sivu siitä, että minkälaisia listoja sitten oli olemassa, että kun oli laskettu ruokalajin, tässä tapauksessa ruokalajin, energian ja hinnan suhde, ja sitten saatiin tällaiset niin kuin edullisimmat ja sitten kalliimmat. Tässä nyt on vaan tämmöinen yhden sivun mittainen lista. Ruispuuro, ruisleipä, kauraryyni, velli, tällaiset viljatuotteet tuolla on ensimmäisenä. Sitten tuolla on hernekeitto, halpa, pannukakku tai ohukaiset, halpa versio. Ja sitten viimeisenä näkyy olevan nyt keitetyt munat, jotka oli siis siihen energiaansa nähden kalliita. Ja tämän avulla sitten oikeastaan ajateltiin, että opetellaan katsomaan sitä ruokaa. Ja tässä tapauksessa tämä kirjoittaja mainitsee, että nämä hinnat on vuoden 2025 hintoja, keskimääräisiä hintoja Suomesta. Ja tällaista hinnan ja ravinto, tai tätä ravintoarvon seurantaa alettiin tehdä sosiaalisessa aikakauskirjassa vuodesta 2024 lähtien. Eli sellaista tietoa oli saatavilla myöskin niille, jotka nyt tämmöisen julkaisun äärelle sitten päätyivätkään. Pieni teksti, mikä mä oon ottanut tuohon sivuun, perheen emännille päivällisohje, hernekeitto ja pannukakku, halpahintainen ja ravitseva kokonaisuus. Se ei ole tästä kirjasta, vaan se oli jossakin lehtijutun ohessa. Jäin vaan sitten miettimään tässä, että noinkohan tuommoinen ateriakokonaisuus syntyi. Tällä perusteella. Sehän on meille ihan hirveän tuttu. Nyt me syödään pannukakku kyllä kermavaahdon ja hillon kanssa kenties, mutta tällainen halpa versio molemmista oli tämmöinen suositeltava kokonaisuus siis 20-luvun lopulla. Ehkä tästä voidaan puhua. Mä en tiedä, onko tällä ateriakokonaisuudella muuta yhteistä historiaa, mutta tästä ainakin tulee sellainen hyvä tuki tälle parille. Tämä aika oli tärkeää myöskin sitten tämän joukkoruokailun kehittymiselle. Mä otin tähän nyt kouluruokailun. Se on aika monelle tuttua historiaakin, tuttua joka tapauksessa, mutta tuttua historiaa omasta nuoruudesta, lapsuudesta. Meillähän oli siis kouluruokailua järjestetty hyväntekeväisyytenä vuosisadan alusta, ehkä jo vähän aikaisemmin. Mutta kun oppivelvollisuus tuli 2021, niin sen jälkeen nähtiin, että oikeastaan se olisi niin kuin kuntien velvollisuus hoitaa tämä homma ja pitää huolta, että kaikille olisi tarjolla ruokaa siellä koulussa. Toi oikeanpuolimmainen kuva, ehdotus numero 3, on kokonaisuudesta, jonka jälleen kerran Kartti Ikestet on laatinut. Ja siinä on taustalla tämä ravintoarvo, halpuus, energia. Ja näkyy nuo hernekeitot tuollakin joka torstain kohdalla. Toinen asia oli sitten tämä tämmöinen kaupungissa järjestetty ruokailu. Ensin sota-aikana soppajonot, niin kuin tuossa vasemmalla haetaan kannujen kanssa ruokaa. Sitten siitä kehittyi tällainen järjestetty, niin kuin siitä mainittiin, että laajamittainen ruoan järjestäminen. Ei puhuttu tietenkään joukkoruokailusta. Laajamittainen ruoan tarjoaminen sitten kaupungeissa, josta tuli myöskin sitten erittäin merkittävä toimintamuoto. Ja myöskin täällä näkyy nämä hernekeitot kyllä torstaisin. Sota-aika toi taas tämän pula-ajan lihasta ja väestöä opastettiin tähän papujen käyttöön aikamoisesti nimenomaan tuomaan sitä vaihtelua tähän ruokavalioon. Ja sota-aika toi myös meille ensimmäisen mallin. Tämä on amerikkalainen malli, jonka pohjana on tämä sotatilanne. Ja täällä oli ideana opastaa väkeä
niin kuin tarkoituksenmukaisesti käyttää ne niukat elintarvikevarastot, mitä oli. Ja siellä näkyy toi liharyhmä, johon on liitetty sitten myöskin pavut ja herneet. Mutta ne näkyy myös tuolla mun mielestä tuolla ryhmässä yksi ylhäällä kasvisten kohdalla. Jos oikein tarkkaan katsoo, niin siellä jonkin verran papuja on. No, tämä siirtyi sitten meille itse asiassa suomalaisen, oikeastaan tämmöisen niin kuin yksityishenkilön tuomana, ja se sai nimen suomalainen perusseitsikko. Ja tästäkin näkyy, että siellä se on palkokasvit tuolla liharyhmässä mukana, lihaa, kalaa, munia, herneitä. Tämä on se vaihe, jolloin meillä alettiin käyttää tätä tämmöistä kuvallista esitystapaa tässä ruokavalion neuvonnassa. Mutta aika nopeasti tämä 7 ryhmää tiivistyi meillä 6 ryhmään. Sitten ne palkokasvit hävisi. Martoilla oli kyllä siellä erityinen mainonta vuonna 1954, että älkää unohtako papuja, herneitä. Mutta muuten se hävisi sitten näissä mallissa sen mukaan, kun vauraus lisääntyi ja tarjonta lisääntyi ja meille tuli ennemminkin huoli rasvasta ja sokerista, täysjyväviljan riittävästä käytöstä ja että peruna näytti unohtuneen ja niitä yritettiin korostaa. Et oikeastaan tuossa vuoden 1998 ruokaympyrässä, jonka valtion ravitsemusneuvottelukunta laati, niin siellä on sitten nostettu esiin sanallisesti, ne ei oikein muuten ehkä hirveästi näin, mutta sanallisesti tekstissä pavuista ja herneistä on maininta. Ja tämä liittyy mun mielestä kasvisruokavalioiden nousuun, ja että se alkoi selvästi yleistymään myös niin kuin tässä niin kuin neuvonnan näkökulmasta. Oli toki ollut aikaisemminkin, mutta ei niin vahvasti kuin tässä kohtaa. Ja nyt me ollaan tässä kuvassa. Ja tosiaan nuo käyrät tuossa vasemmalla osoittaa sen, minkä Johanna Mäkeläkin sanoi, että 50-luvulle asti meillä oli niin kuin lihan käyttö aika lailla tasasta. Nuo kuopat pikkusen näkyy sotavuosien ajalta, mutta sen jälkeen lähti valtava nousu. Sen jälkeen ei tarvinnut miettiä enää, niin kuin proteiini ei ollut niin merkittävä asia ruokavaliossa. Alkoi olla muita asioita, joista pitää huolta. Viimeisenä on sitten tämänhetkinen malli, jossa pavut on tuolla alhaalla. Ja sitten tekstillisesti mainitaan, että olisi hyvä käyttää näitä palkokasvia, mielellään 1 desi per ateria. Ja tässähän lähtökohtana on terveys ja ympäristö. Ja jos ajattelee tätä, miten palkokasvien käyttöä on suositellut tässä 100 vuoden aikana, runsaan 100 vuoden aikana, niin se on lähtenyt näistä taloudellisista kysymyksistä. Lihansaannin niukkuudesta ja sitten tullut tähän kasvisruokavalioiden yleistymiseen ja sitten nyt näkökulma on nimenomaan tämä terveys ja ympäristö. Ja tässä kohtaa mä vähän sitten mietin, että pitäisikö tuossa kuvassa jotenkin ottaa huomioon tämä papujen osuus vielä niin kuin ikään kuin vaihtoehtona lihalle. Et siinä Seven Basic-ympyrässä ne pavut oli vielä tuossa liharyhmässä. Et olisiko semmoinen kohta, mitä me voitaisiin miettiä? Tai ainakin minulle heräsi tämmöinen ajatus. Kiitoksia. Kiitos, Kaija. Olipa mielenkiintoinen katsaus. Ja kyllä täytyy sanoa, että jotain on muuttunut, mutta ei sitten kuitenkaan kauheasti ja paljon noin niin kuin esimerkiksi tämän hinta-ajattelun suhteen, että tietysti nykyään niin kuin käytetään aika paljon pienempi osuus siitä niin kuin päivittäisestä talouskukkarosta niin kuluu sinne ruokaostoksiin verrattuna vielä tuolla muutama kymmen tai ehkä just 50 vuotta sitten. Mutta et hinta on ollut, niin kuin meillä on aina tärkeä osa ollut sit niukkuuden aikana tai tämmöisessä yltäkylläisyyden aikana, että tietysti nyt meillä on se kilpailevia kustannuksia tässä, mutta ehkä tässä tulee se mieleen, että voisiko olla, että papujen mahdollisuus on juuri tässä edullisessa hinnassa. Niin, näin voisi ajatella kyllä. Pavuilla on ollut niin monta merkitystä, kun katsoo nyt näin 100 vuotta taaksepäin, että miten se on nähty, minkälaisena raaka-aineena se on ruokavaliossa näkynyt, minkälainen rooli sillä on. Ja se oli se, mikä mua itseäni niin kuin ehkä mietitytti
kuin eniten? Miten se on muuttunut, miten sitä on korostettu? Miten siihen on reagoitu? Tässähän ei nyt näy se toinen puoli, että miten sitten kävikään. Mutta että nämä on niin kuin ne viestit, mitä on välitetty. Ja ihan tämmöinen pieni yksityiskohta, kun mä luin ja hain tätä materiaalia, niin jossakin oli, että silloin 1900-luvun alussa, kun oli nämä ensimmäiset ruoankäyttötutkimukset, niin siinä näytti hiukan siltä, että tämmöinen keskitulos oli se, että keskiraskasta työtä tekevä mies käytti noin 20 grammaa herneitä päivässä. Ja jos mä en ihan väärin muista, niin täsmälleen sama luku oli Satu Männistöllä, kun hän kertoi, että miten suomalaiset nyt käyttää. Että nämä on tietysti hirveän erilaisia tutkimuksia, ei voi niin kuin sanoa mitään, mutta se oli vain niin hauska, että ihan sama luku. Joo, mielenkiintoista tämmöisiä yksityiskohtia. Nyt niin kuin puhuit tuosta näistä ja näytit näitä eri malleja ja siellä ehkä näkyy tämä papujen niin kuin paikka ja nostitkin sen tuossa lopussa sit esille, että missä se papujen paikka oikeastaan on. Niin. Ja nyt jos meillä uudet ravitsemussuositukset, niitähän nyt parhaillaan siellä kovasti tutkitaan ja kirjaillaan, niin nyt pohjoismaisella tasolla, niin siellähän ilmeisesti vahvemmin vielä tulee tämä kestävyys sitten esiin. Että tämä on tosi mielenkiintoista seurata, että löytääkö pavut niin kuin mistä kohdasta ne, joo, nyt aivan. Sitten paikkaansa. Joo, kun ajattelee, että näissä malleissa, tuossa nyt ei ollut suinkaan kaikkia ympyröitä edes, sillä oli oma historiansa. Sen lisäksi meillä on kolmioita ollut ennenkin ja sitten on vielä lautasmalli. Mutta ideahan näissä ympyröissä erityisesti on ollut se, että siinä yhdessä lohkossa on niin kuin ravitsemuksellisesti samantyyppiset asiat. Et siinä mielessä, jos katsoo tätä papuasiaa, niin sen paikka voisi olla jossakin muuallakin ehkä. Ja ehkä niin kuin tässä, se on ollut joskus silloin tosiaan. Niin, ja ehkä tässä niin kuin, mitä enemmän ruuasta tiedetään, mitä enemmän ruokakulttuuri muuttuu ja muuta, niin nämä lokeroinnit alkaa olla vähän historiaa, ainakin näin itse näen. Että se on ollut semmoinen lähtökohta niin kuin hahmottaa maailmaa, mutta nyt me toisaalta joudutaan vähän räjäyttämään sitä meidän ajattelua monellakin tapaa sitten. Että on ne sitten siltä ravitsemusnäkökulmasta tai tottumusta ja kulttuurinäkökulmasta tai siitä, että miten ihmiset esimerkiksi vaikka sitä omaa identiteettiä rakentaa ruoan avulla. Että kun kuulutaan pienempiin erityisryhmiin kuin sitten tämmöiseen yhteen. Että siinä mielessä, jos mennään nyt tähän yhteiskeskusteluun, niin siinä mielessä toi Antin tutkimus on edelleen mielenkiintoinen ja siellä toisaalta mulle on vähän niin kuin opetettu, että vegaaneja on tässä suomalaisporukassa niin 2%. Ja nyt jos nämä milleniaalit onkin niitä, joita on yli 6%, niin siellä ehkä voi nähdä jo jonkunnäköistä taas muutosta, mikä taas toisaalta vegaanius on ehkä ennen ajateltu, että se on vähän semmoinen pysyvä porukka. Mutta tietysti siellä voi tapahtua, eikö niin, te tiedätte sen vielä paremmin, niin kuin muutoksia tässä elämänkaaren varrella. Että ollaan jonkun aikaa, ollaan jotain, ja sitten ollaan ehkä joustetaan johonkin suuntaan. Joo, se varmasti on myös niin kuin kiinnostava kysymys, että jos me niin kuin hetkeksi otetaan niin kuin semmoinen näkökulma, että mietitään ylipäätään, että miten ihmiset valitsevat ruokavalionsa, niin siihen on tietenkin tosi paljon erilaisia syitä, ja nehän näkyy tuossa Antin tuloksissa, että ne on niin kuin, ne ei kaikki ole ikään kuin, niin kuin vaikka tavoitellaan vaikkapa nyt, jos sanotaan konkreettisesti lihan syömisen vähentämistä, niin sillekin voi olla monia eri perusteluita alkaen eläinten oikeuksista ja sitten ikään kuin tähän koko niin kuin pallon näkökulmaan. Ja ehkä se kiehtovuus onkin siinä, että sitä ei ehkä välttämättä edes kannatakaan niin kuin ajaa niin, kuin niin sanotusti yhteen tuuttiin. Ja siksi mua jäi kiinnostumaan Antin tuloksissa juuri se sellainen joukko, joka niin kuin on... Voisiko sanoa ehkä joustava tietyllä tavalla molempiin suuntiin, eikä niin kuin vahvasti. Ja mä uskon aika paljonkin ja kovasti mun mielestä tutkimus myös siihen viittaa, että hyvin vaikea meinaa on nähdä sellaista tulevaisuutta, jossa olisi vain niin kuin yksi nimenomainen ruokavalio, vaan voi olla monenlaisia. Mutta ehkä tämä kestävyyskysymys on sellainen asia, jota on hyvin vaikea ohittaa. Näin on. Haluatko Antti kommentoida vielä tuohon tähän? Niin kuin milleniaaleihin. Heräskö sulla tässä nyt niin kuin historiaperspektiivistä niin jotakin vielä tulevaisuusnäkymää?
siis tuo koko niin kuin tosi mielenkiintoinen kaari tulee, niin kuin sanoit, että joskus on käytetty vähän lihaa ja paljon valkokasvejakin. Ja nyt ehkä saattaa mennä vähän takaisin siihen suuntaan. Mutta kyllä mä uskon just tähän, että kyllä varmaan tässä niin kuin kasvipainottoisuudessa varmaan nuoret on edelläkävijöitä. Kyllä mä näkisin, niin heillä on niin kuin isompi osa heidän elämästään on ollut sitä jaksoa, kun puhutaan paljon kestävyydestä ja ilmaston lämpenemisestä ja tällaisesta. Ja sitten taas me keski-ikäiset ollaan ehkä jo vähän muodostaneet niitä omia ruokamieltymyksiämme ja ei ehkä niin paljon niitä sitten välttämättä muuteta. Ja sitten vielä näistä nuorisosta ja keski-ikäisistä, niin katsoo näitä vanhoja selostuksia, niin kyllä aika paljon on sitten niin kuin mun mielestä laskettu näiden koululaisten varaan esimerkiksi, että ne vievät sinne kotiin näitä erilaisia asioita. Ihan tämmöisen kasvitarhan pidosta silloin 100 vuotta sitten, kun haluttiin sitä edistää ja mitä sitten onkaan ollut, mutta sitä kautta tuoda sitten sinne kotiin niitä uusia asioita. Ja tästä täytyy kyllä napata heti siitä sinun esittämästä vanhasta, missä käytiin vielä lauantaina koulua ja silloin oli se liha- tai kalapäivä, et muuthan siellä oli kasvispäivää. Ja tämä sitten, minkä kaaren vetetään tähän niin kuin Antin tutkimukseen, olikin mulle tosi yllättävä tulos, että lihansyöjät haluaa syödä lihaa ihan joka päivä. Eikä siellä näkynyt ehkä sitten, niin kuin kerroitkin, että siinä keskiporukassa on niitä, joille tämä tämmöinen ehkä uudenlainen ajattelu, että liha kuuluisi juhlaan ja juhlapäiviin ja niin kuin arjessa käytettäisiin enemmän kasviperäisiä tuotteita, niin siellä on varmasti potentiaalia, mutta ehkä tämä voisi olla yksi sellainen tavoite meillä niin kuin nykyneuvonnassa ainakin, että lähdettäisiin erottamaan sitä arkipäivää ja sitten sitä viikonloppua. Sille olisi ainakin ihan hyvät historialliset perustelut. Sillä olisi erittäin hyvät niin kuin ikään kuin historialliset ja kulttuuriset perustelut ja se voisi ollakin ehkä sitten niin kuin yksi tie. Kyllä. Sitten otetaan yleisökysymys. Voitaisiin miettiä erilaisia ruokailuhetkiä, johon palkokasvit voisivat sopia, niin kuin Britanniassa mukana aamupalakulttuurissa. Tämä mun mielestä on sellainen varmaan, mihin Johanna voisit kans ottaa puheenvuoron, nimittäin tämä, että Britanniassa tämä tuskin on saanut tätä, mitä Kaija puhui, niin semmoista mainetta tämmöisenä korvaavana tuotteena tai pula-ajan ruokana, vaan koska se on ollut siellä ilmeisesti aina siellä aamupalalla, niin sillä ei ole tätä tämmöistä niin kuin kurjaa mainetta. Mä en osaa ihan nyt sanoa varmasti niin kuin toast and beans, baked beans -historiaa, mutta itse asiassa tämä on musta erittäin hyvä pointti sen takia, että yksi tapa myöskin ehkä niin kuin tutustuttaa ihmisiä palkokasvien niin kuin mahtavaan maailmaan, niin on itse asiassa eri ruokakulttuureista tulevat niin kuin perinteet. Ja nythän me nähdään jo niin kuin ikään kuin kauppojen valikoimassa sellaisia tuotteita, jotka olisi niin kuin ehkä 10-20 vuotta sitten ollut aika harvinaisia, jotka niin kuin kuitenkin tuovat meille niin kuin itse asiassa eri puolilta maapalloa niin kuin uusia niin kuin vaihtoehtoja hyödyntää palkokasveja. Ja se on myöskin sellainen niin kuin hauska esimerkki siitä, että kuinka maapallo ikään kuin ruokakulttuurisesti on yllättävän nopeassa ajassa niin kuin pienentynyt. Ja sillä on tietenkin monia selityksiä. Ja mä niin kuin jään vielä enemmän ja enemmän niin kuin odottamaan sellaisia niin kuin hauskoja niin kuin twistauksia niin kuin sen suhteen, että otetaan ehkä jotain makumaailmoita niin kuin muualta kuin Suomesta, mutta sitten otetaan suomalaisia raaka-aineita, aletaan niin kuin miettiä tällaisia niin kuin tässä mielessä niin kuin hybridituotteita. Kulttuurihybridejä. Kyllä. Ja siinä on mun mielestä niin kuin ollut jo paljon semmoista, että sitä on jo hyödynnetty, mutta mä uskon, että siinä on myöskin niin kuin lisää hyödynnettävä. Mutta sitten mä ajattelen liittyen just siitä, että mitä niin kuin Antti sanoi, että toisaalta niin kuin, että minkälaisia niitä tuotteita on, ja sitten sitä, mitä Kaija toi esille niin kuin tästä niin kuin isosta historiallisesta kaarista,
niin kyllähän sielläkin on aika paljon semmoista, mitä me voitaisiin niin toisella tavalla hyödyntää. Ja mä, niin kuin, mä en ole ihan varma, että milleniaalit on niin kuin ainoa joukko, jotka haluaa muuttaa sitä, koska se on niin kuin sellainen, mutta sulla oli nyt, mä en tarkoittanutkaan, että sä lähdet niin vaan niin kuin tuo sen tähän keskusteluun niin kuin sillä tavalla niin, että itse asiassa myös niin kuin, vanhemmilla sukupolvilla on ehkä sitten niin kuin enemmän semmoista niin kuin kulttuuriseen muistiin liittyvää niin kuin tietoa siitä, että mikä esimerkiksi on ollut niin kuin aikaisemmin meidän tapamme hyödyntää palkokasveja. Kyllä, ja tämä on oikein ja ihan varmasti on näin, että jokaisessa ikäryhmässä löytyy niitä kiinnostuneita ja edelläkävijöitä ja niitä, ei pidä todella katsoa vaan ihan ikää niin kuin semmoisena. Se oli sitten määrittävä tekijä. Meillä oli seuraava yleisökysymys, joka liittyy ympäristöön liittyvien haasteiden mittakaava. Ja kiireellisyys on kyllä nyt niin mittavaa luokkaa, että pitäisi löytää keinot myös keski-ikäisten ja vanhempien ruokatottumusten muuttamiseksi. Ja tähän ehkä täytyy niin kuin ottaa jo meikäläisen koppia, että just neuvontajärjestön edustajana meillä Martoissa niin kyllä kopataankin ja ehkä se tulee sieltä nimenomaan niiden sekä taitojen niin kuin uudelleen virittämisessä että sitten niin kuin taitojen sit uudelleen niin kuin opettamisessa tai neuvomisessa. Ja siinä mielessä minusta oli kyllä kauhean kiinnostavaa vielä tämä niin kuin tämä energia-ajattelu sieltä historiasta, että me ollaan edetty sitä niukkuuden aikaa ja me ollaan tarvittu sitä energiaa ja nyt meillä on esimerkiksi meidän Marttojen, siellä on yli 1500 ruokaohjetta Marttojen verkkosivuilla. Siellä on jokaisessa ohjeessa kerrotaan se energiamäärä. Ja me ollaan tälleen pidetty sitä jo vanhanaikaisena, että ei se ole enää, niin kun me ajatellaan jo niin päin, että ihmiset elää yltäkylläisyydessä ja tarve on löytää se oikea tapa syödä sillä lailla, että se ei olisi sitä kalorien laskemista, vaan se olisi sen kylläisyyden tuntemista ja ehkä elintarvikkeiden niin kuin koostumuksen ymmärtämistä, mitä myöskin tässä niin kuin täytyy tehdä historiakaari, että miten ne perheenemännät ymmärsi ja osasi ja mitä tänä päivänä pitäisi sitten taas ehkä vähän ymmärtää ja osata. Tämä energiamäärä ja sitten taas, että mitä oikeastaan niin kuin kuluttaja haluaa tietää niiden valintojen tueksi, niin voi ollakin se, että se on se hiilijalanjälki, joka meillä siellä nyt myöskin jo on. Mutta me vähän arkaillaan sen käyttöön sen takia, että ne laskentamenetelmät on edelleen pikkusen epävarmat ja se ei ole niin eksaktia niin kuin kaloreiden määrittäminen. Mutta tämä on kyllä ollut tosi kiinnostava kuunnella just näitä kaaria ja miettiä niitä, että miten ne tähän menee. Tähän kiireellisyyteen, niin ehkä vielä niin kuin kysynkin, että haluaako joku kommentoida, että miten nopeasti, ehkä Johanna, että miten nopeasti ruokakulttuuri nyt voidaan saada rusautettua uudelle vaihteelle. Ehkä se yksi sellainen niin kuin kysymys, mitä me voidaan esittää, on se, että silloin kun me niin kuin esimerkiksi tulee uusia tuotteita, tulee uusia tapoja syödä, niin kuinka hyvin ne loksahtavat niin kuin osaksi sitä, mitä meillä on. Ja sen takia mä aina itse niin kuin haen niin kuin hyvinkin paljon sitä niin kuin pitkää jatkumoa meidän menneisyydestä tulevaisuuteen. Koska me ei voida niin kuin ikään kuin luoda sitä tulevaisuutta, jos me ei ymmärretä sitä menneisyyttä. Ja siinä mä näkisin kyllä vielä niin kuin aika paljon mahdollisuuksia. Ja sitten on ollut myöskin musta kiinnostava seikka se, että meillähän on niin kuin näkyy se, että yksi sellainen tuotekehityksen alue on ollut esimerkiksi nämä kasviproteiinituotteet, joita nyt ilmenee, että käyttää aika monenlaiset kuluttajat. Mutta niissä on ehkä se yksi koodisana se, että ne on helppokäyttöisiä. Ja tarvitaan myöskin sitä, että saadaan niin kuin nopeasti. Monet kuluttajatutkimukset on paljon niin kuin kriteerejä valinnoissa, mutta yksi varmasti on tämä niin kuin vaivattomuus ja helppous. Joo. Tuo itse asiassa erittäin hyvä huomio. Ja nyt tunnustan, että meillä ei ollut sitä yhtenä perusteena tuossa meidän listassa. Tällaista helppokäyttöisyyttä, joka on ilman muuta yksi käytännön peruste valita tietty ruoka. Kyllä, sen maun ja sitten sen hinnan lisäksi. Hyvä. Meillä on seuraava kysymys, vaikka tästäkin olisi voinut vielä hetken jatkaa, mutta otetaanpas. Antin kiinnostavaan esitykseen on haettu pohdintaa. Kumpi on ensin, myönteinen asenne vai kokemus? Vai onko niin, että nämä muotoutuvat vuorovaikutuksessa, jolloin positiiviset kokemukset vaikkapa mainitun joukkoruokailun kautta voivat edistää molempia? No niin, tätä täytyy, mun täytyy ainakin oikein tässä vaiheessa iltaa oikein
ajatella nyt tätä kysymystä, eli onko asenteesta vai kokemuksesta kysymys ensin, että vähän nyt voidaan ajatella sitä konsulenttia ruokakaupassa tai sitten siellä eikö niin joukkoruokailussa vähän niin kuin annoksena, että tulee se kokemus ensin siihen vai uskaltaako nämä neofobiset suomalaiset, eli uutta pelkäävät, niin kuin ainakin Kaija kuvasit, että aikojen alussa oli ollut kyllä kovinkin epäileväistä porukkaa, niin ehkäpä Kaija, minkälaisia ajatuksia sulla herää? Jaa, mitähän tohon nyt osaisi sanoa? Olisiko se kuitenkin niin kuin käsi kädessä toimiva asia, että mitä ympäristö meille tarjoaa ja niin kuin mihin kannustaa ja sitten vielä kun saa sen myönteisen makukokemuksen, niin voisiko ajatella tämmöistä yleisajatusta, että pitäisi niin kuin vaalia ihmisten uteliaisuutta, joka voisi olla sekä asenne että niin kuin kokemukseen liittyvä ulottuvuus. Kyllä, ja sillä mielessä kun ruokaan liittyy niin vahvasti toi maku ja sitten se, että se on sellainen suutuntuma, esimerkiksi mikä pavuissa saattaa olla haastavaa, että ne voi olla jauhosia tai muuten semmoisia suutuntumaltaan, että ne ei niin kuin istu sinne omaan ruokavalioon, niin siitä, että siitä tulisikin se muoto olisi semmoinen ja kokemuksellisesti, että se esimerkiksi se pelko siitä, että se on jauhoisaa, niin saataisiin jollain uudella tuotteella sitten peitettyä tai peitottua, sanotaan näin. Just näin, ja erittäin hyvää pohdintaa tuossa yleisökysymyksessä. Että mä halusin tuohon kommentoida vielä semmoiseen, kun mä törmäsin yhteen sellaiseen tutkimukseen, jossa oli tutkittu sitä, että kuinka paljon kuluttajat halusi, että nämä kasviproteiinituotteet muistuttaa lihaa. Ja sitten siinä oli katsottu erilaisia ryhmiä sen mukaan, että kuinka kauan tai kuinka usein käytti näitä kasviproteiinituotteita. Niin ne, jotka ei ollut käyttänyt laisinkaan tai käytti hyvin harvoin, niin he halusi, että ne muistutti aika paljon lihaa. Ja sitten ne, jotka käytti usein, niin sitten ei enää ajatellut niin. Eli siinä oli varmaan tapahtunut jonkinlaista tottumista tai oppimista, uuden oppimista pitämään niistä tuotteista omanlaisinaan. Eikä niiden enää tarvinnut muistuttaa lihaa, että ne olisi ollut hyväksyttäviä. Joo, jotenkin mä ajattelin, että Johannan puheesta ja nyt sitten myöskin Kaijan, niin tämä 70 vuotta, mikä me ollaan nyt vaurastuttu ja saatu sitä haluttu sitä lihaa lautaselle, niin se on kuitenkin aika lyhyt aika, vaikka toki olen samaa mieltä, että ei tässä sovi ihan hirveän kauaa viivytellä sen suhteen, että meidän lautanen taas muuttuu kasvispainotteisemmaksi. Mutta että ne täytyy olla kuitenkin varmaan aika lailla erilaisia, koska ehkä sellainen keskustelu myöskin on niin kuin valloillaan, että nämä ympäristöteot olisi ankeutustekoja. Ja meidän pitäisi ehkä ruokalautasella varsinkin saada ne ympäristöteot semmoisiksi elämyksiksi ja herkullisiksi vaihtoehdoiksi. Uusiksi mahdollisuuksiksi. Just näin. Mm. Ja siinä, eikö niin, joukkoruokailu on kyllä tämmöinen kokemusten mahdollistaja, mitä tämä aikaisempi kysymys myös oli. Otetaanpa sitten seuraava yleisökysymys. No niin, kertokaapa sitten, miten perustella sekä omalle että appivanhemmille, kannattaako lähteäkään, kasvisruokavalion merkitystä ilmastonmuutoksesta. Keskustelut ovat turhauttavia. Emme ole sitä sukupolvea, joka innostuisi tällaisista asioista. Se on liian vierasta. Otetaan toi ylin, joka on nyt sinisellä. Ja tämä on ihan hyvä lähtökohta sille ylipäänsä toki, että sitä muutosta pitää tehdä vähän niin kuin varmaan siellä omassa perhepiirissäkin ja näin. Mutta minkälaisia asioita, eikö me voitaisiin vedota nyt vähän tuonne historiaan? Voitaisiin joo, mutta mä voisin ajatella myöskin sitä, että yksi asia, minkä takia juuri ruoan kautta vaikuttaminen on lähestulkoon, jos nyt saa vähän kärjistää, niin helppoa. Se ei tietenkään aina ole sitä, mutta että ikään kuin siinä on se ajatus kuitenkin sisärakennettuna, että me voidaan tehdä sitä muutosta niin kuin haukkaus kerrallaan. Ja se, mikä ikään kuin on niin kuin siinä
niin kuin ajatuksessa, että kaikilla syöjillä on vaikutusta siihen, niin voisi ehkä olla sellainen kysymys. Ja sitten ehkä sellainen, että ajatella sitä kestävyyttä myös niin kuin äärettömän niin kuin laaja-alaisesti, jolloin ehkä tulee sitten toivottavasti selväksi, että minkä takia niin kuin tämän tyyppistä keskustelua me myös Suomessa käydään ja miksi ikään kuin se on välttämätöntä, että me pohditaan sitä, että mitä me syödään ja miten me syödään. Ja, ehkä voisi istuttaa, jos semmoinen tilaisuus on, niin kuin tämmöinen viikon keskustelusetti, milleniaalit ja 60-vuotiaat tyyppinen. Joo, mä siis itse asiassa vakavasti sanottuna niin kuin, tarkoitan sitä, että mitä enemmän näistä asioista keskustellaan ja mitä enemmän se ikään kuin konkretisoituu, että mistä se on niin kuin kysymys, niin sen kautta ehkä sitä muutostakin voi tapahtua. Niin, ja sitten varsinkin, jos appivanhemmat näkee, että heillä on vaikutusta omien lastensa ja lastenlastensa tulevaisuuteen, niin se voi olla yksi sellainen motivaatiotekijä pitää sekä omasta terveydestä, mutta myös ympäristöhyvyyttä ja terveydestä. Yksi nopea vielä asia tähän. Jos me kaikki katsotaan niin kuin sitä, että mitä me ollaan syöty meidän elämässä, niin mäkin muuten on, siis munkin ikäli alkaa kutosella, mä oon 60, niin se, että enhän mä syö samalla tavalla kuin silloin, kun mä oon ollut 10, 20, 30. Mm-hmm. Niin sen kautta me voidaan ehkä sen menneisyyden tarkastelun niin kuin myötä myös nähdä, että itse asiassa harvan ihmisen syöminen on pysynyt elämänkaaren ajan samanlaisena. Näin on. Oikeastaan ei voikaan ehkä kenenkään olla. Siellä tutkimuspreferensseistä, eli siitä kumpaa oikeastaan haluaa omalle lautaselleen, lihan ja kasviproteiinituotteiden välillä antoi aika mojovaa aineistoa, jos ajatellaan kulutuksen ohjaamista hinnoittelulle. Eli esim. Naudan liha, maitotuotteiden hiilijalanjäljen kompensointi tai verotuksella tästä haittaverosta. Mites me ei ehkä nyt mennä ihan tuonne verotusaiheisiin, mutta onko meillä jotakin muita, tai miksei, voidaan puhua mistä vaan, että kuinka järeitä aseita näette, että pitäisi ottaa käyttöön, että me saataisiin papuja enemmän lautaselle? Antti, mä ajattelin sitä, että jälleen kerran sen niin kuin ikään kuin hinnan ja ostohalukkuuden kautta, että minkälaisia tutkimustuloksia teillä on siitä, että ehkä mä ajattelin itse nopeasti sanottuna niin kuin haittavero se, että pitää sitten oikeasti katsoa, että se on niin kuin sen tyyppisesti mietitty haittavero, että se ei näyttäydy vaan niin kuin fiskaalisena verona. Just näin. Joo, siis jos mä ymmärsin oikein yleisökysymyksen pointtia siinä siis, ilmeisesti nähtiin, että hinta on niin kuin tärkeä valintaperuste, jolla voitaisiin ohjata valintoja. Mut sitten miten se tehdään, niin se on kyllä todella taas sit paljon monimutkaisempi kysymys. Ja sitä varmaan itse asiassa webinaarisarjan kolmannessa illassa, kun on vapuu politiikka ja talous, oliko se näin, niin me voitaisiin antaa palloa sinne. Siellä asiantuntijat varmaan osaisi vastata tähän. Mut sen verran mä vielä, että voidaan me ajatella sitä, että semmoinen niin kuin kestävä ruokajärjestelmän tavoittelu on oikeasti niin kuin yhteinen projekti, jossa niin kuin sit voidaan niin kuin keskustella niistä keinoista, miten se koko ruokajärjestelmä muuttuu kestäväksi. Kyllä. Kyllä vaan. Sitten siellä oli vielä joku, katsotaas nyt. Ravintosisältö, hiilijalanjälki, yhteen kytkeminen, yksi näkökulma neuvontaan. Kyllä, ja vielä ehkä vähän pikaisesti vastaan siinä mielessä siihen, että se on juuri näin ja se on oikeastaan aika ilosta, koska ne on pitkälti käsikädessä kulkevia asioita. Eli silloin kun siellä on yleensä paljon esimerkiksi vitamiineja ja kuitua ja silloin hiilijalanjälki on monesti kevyempi kuin sitten. Sitten me puhutaankin pakkauskoosta. Kasviproteiinituotteiden pakkauskoot on lihatuotteita pienempiä, ehkä kohderyhmä ajattelu nuoriin aikuisiin. Ja sitten siellä ilmeisesti vastataan, että pakkauskoot ovat pienempiä siksi, että niissä on hyvin vähän vettä. Tästä olikin meillä jo vähän keskustelua. Eli 250 grammaa kasviproteiinivalmista vastaan 400 grammaa jauhelihaa. No tässä sitten taas ruoanvalmistaja miettii sitä, että se jollain täytyy ehkä
myös tuottaa sitten se määrä tai massa siihen ympärille, jos vaikka tekee niitä pyörköitä, niin sinne saa onneksi laittaa sitten jotakin muutakin mukaan. Ja jos lisätään vettä kilohinta halpenisi, alkaisiko houkuttaa kalliseen hintaan vetoja? No tämähän on sitä, eikö niistä elintarviketietämistä, mitä perheen emännille ja isännille ja kaikille muillekin niin kuin tarvitaan ehkä, eikö niin, ravitsemuskasvatuksen, ruokakasvatuksen puolella. Eli ymmärretään oikeastaan sitä, että mistä se elintarvike koostuu, mitä me oikein kotiin kannetaan. Että joskus ehkä itse neuvonut siinä mielessä, että yleensä että mitä suurempi suolaprosentti, niin sitä enemmän sinne tuotteeseen ehkä saadaan sitä vettäkin mukaan, tai ehkä toisinpäin joissain tuotteissa näin. Ja, että meidän täytyy vähän ymmärtää niitä elintarvikkeita itsessään, mutta onko se sitten ehkä vähän liikaa vaadittu meidän jokaiselta perheen päältä? Kyllähän siihen aika monta ulottuvuutta tulee sitten, jos lähtee näitä kaikkia miettimään. Että 100 vuotta sitten se oli vain se energia, ja nyt sitten jos ajatellaan, niin halutessaan voisi hyvin monesta näkökulmasta katsoa. Ei ole helppoa. Ei ole ihan helppoa. Ja siinä mielessä sitten taas, että me tiedetään, että missä ne haasteet meidän suomalaisessa terveyskäyttäytymisessä on, niin tulee monesti sieltä kovien rasvojen ja liiallisen suolansaannin kautta, niin siinä mielessä nämä pavuthan on semmoinen ratkaisu sinne. Mutta toki sitten, kun menee näihin kasviproteiinivalmisteisiin ja suolan määrä on kova, niin sitten täytyy miettiä, että miten sitä sitten kotikeittiössä esimerkiksi osataan laimentaa sitten käyttämällä ihan vaan kasviksia sitten siinä mukana, kun tehdään sitten ruokaa. Otetaan sitten vielä. No niin, naisten miehet syövät noin 20 grammaa palkokasveja, 12 palkokasveja päivässä nykyisin, ja 40 grammaa ylipäänsä käyttää palkokasveja. Nämä käyttäjät käyttää keskimäärin 30 grammaa päivässä. Ja sitten, niin, eli nämä olivat niitä Finravitot just. Joo, tämä oli se, mihin mä viittasin, että tuloksia. Satu siinä täydentää mun muisteluitani, mitä muistelin. Kyllä, ja Satu tuolta Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja Finravitotutkimuksen takaa niin muistuttaa, että lisäämisen varaa meillä on. Ja niin me ollaan varmaan kaikki sitä mieltä tämän pöydän ympärillä. Ja mä huomasin myöskin, ja silloin kannattaakin kysyä, että pitäisikö kansalaisten ruoanlaitetaitoja kehittää, että kasvipohjaisten ruokien valmistus tulisi tutuksi ja käyttö lisääntyisi? Nyt on varmaan Kaijan hyvä niin kuin kopata tästä, että missä elämänvaiheessa esimerkiksi? Niin. Joo. No, kotitaloutta nyt yritetään viedä sinne ala-asteelle, niin kun se on tietysti yksi hyvä mahdollisuus. Ja on vietykkiä jossakin, että nuoristahan se on tietysti ehkä helpoin nyt lähteä. Neuvontajärjestöt on meillä ollut hirvittävän isossa roolissa ihan jo yli 100 vuotta sitten, ja edelleenkin varmasti on merkitys siinä. Ja nämä ruoanvalmistuskurssit, olen ymmärtänyt, että edelleen tyhjiä kursseja taida olla. Että sellaista kiinnostusta on jossakin kohtaa väestöä ainakin. Mutta osutaanko sitten kaikkiin ja kuinka halutaan ja missä se tarve on erityisen suuri, niin miten löydetään ne, jotka ehkä eniten sitä tarvitsisi kuitenkin? Joo, tämä on erittäin hyvä kysymys, ja ehkä me alankin vetää tästä nyt sitten yhteen tätä keskustelua. Mutta hirveän hyvin, Johanna, aloitit silloin, mutta täytyy ihan vähän katsoakin, kun mä tänne tein pari muistiinpanoa. Huikkaan tähän väliin, että kotitalousopetushan kuitenkin saavuttaa koko ikäluokan. Kyllä, ja siinä sitä tarvitaan, ja me tarvitaan varmasti pari uutta papu- ja herneohjetta sinne oppikirjoihin. Ja se on teidän tontti. Kyllä, lisämateriaaleihin ja siihen innostamaan. Vaikkapa siis Martat on nyt tehnyt sovelluksen, jossa on hyviä ruokaohjeita, että kaikki keinot käyttöön, kaikki kanavat käyttöön mun mielestä niin kuin on tärkeää tässä, että saadaan papuja lisää sinne lautaselle. Ja eihän se tarvi olla ihan hirveän ihmeellistä, mistä lähtee liikkeelle. Hernepesto, saanko suositella. Ihanaa, ja sitten vaikka tuommoista, tai tahnana sitten voi leivän päälle, siellä saadaan myös niin kuin
ihania makuja. Ja mä kyllä tuolla jostain keskustelussa huomasinkin, että oli niin kuin joku, joka rakastaa papuja, ihanaa, jos hänkin lähtee niin kuin jakamaan sitä tietoa. Et jokainen voi niin kuin omassa arjessaan tehdä sinne lähipiiriin ja lähiympäristöön sellaista pientä, niin kuin Antti käytti hienoa sanaa, interventioa, eli kampanjaa, ja tarjota seuraavilla kerran, kun kohdataan, niin jotain, joka on valmistettu pavusta tai herneistä. Eli niiden taitojen jakaminen ja niiden makujen jakaminen niin on mun mielestä vähän sellainen teko, jonka jokainen voi tehdä. Mutta Johanna lähti vähän sieltä, että kuinka uutta on niin kun puhua esimerkiksi ruokahävikin vähentämisestä tai tästä niin kun kestävyydestä, ehkä vähän toisilla termeillä vaan, että on puhuttu säästäväisyydestä ja eletty siellä niukkuudessa ja nyt te vaan ehkä me tässä sekä joukkoruokailun avulla että usko nuoriin ja tulevaisuuteen ja sitten tähän näihin kotitaloustaitoihin, niin nähdään semmoinen tulevaisuus kuitenkin, missä se itse asiassa ei ole ankeeta ollenkaan käyttää papuja ja me saadaan olla ylpeitä tästä meidän herne- ja papuruokakulttuurista. Ja löydetään sen sellaisia makumaailmoja, jotka tulee vielä innostamaan sekä meitä itseämme, meidän vanhempiamme, toivottavasti meidän lapsia ja lapsenlapsia vielä joskus tulevaisuudessa. Kiitos teille kaikille, erityisesti upeat asiantuntijat, kiitos järjestäjille ja kiitos teille yleisö, että olette olleet mukana ja lähettäneet meille hyviä kysymyksiä, joiden avulla tämä ilta oli oikein mieluisaa ja mukava vetää ja viettää teidän kaikkien kanssa. Palataan 4.10. aiheiden pariin ja silloin teemana onkin sitten hieman erilainen näkökulma, mutta pysytään täällä eläin- ja kasviproteiinien parissa sitten 4.10. niin tervetuloa silloin linjoille.